Lämpimästi tervetuloa Liikenne- ja viestintävirasto Traficomin Kaikki liikkeessä 2030 virtuaalitapahtumaan. Minä olen Tuija Pehkonen ja toimin tämän tilaisuuden moderaattorina. Aloitukseen vauhtia meille toi trikkausakrobatian Legendric Duo Veli-Matti Saarela ja Aleksi Neuvonen. Kiitos vielä. Ja Traficom järjestää siis tämän Kaikki liikkeessä -tilaisuuden nyt 4. kertaa. Ja tänäkin vuonna meillä on mukana hieno noin 900 osallistujan joukko julkishallinnosta, yrityksistä, tutkimuslaitoksista, korkeakouluista ja medioista. Toivomme, että tämä tilaisuus inspiroi ihan meitä kaikkia ajattelemaan sitä, mitä meidän pitäisi yhdessä miettiä ja tehdä, jotta asiat toimisivat myös tulevaisuudessa. Meillä on nyt edessämme 3 inspiroivaa tuntia liikenteen, liikkumisen ja viestimisen tulevaisuudesta. Kotimaisten puhujien lisäksi kuulemme kansainvälisten edelläkävijäyritysten ja organisaatioiden ajatuksia. Saamme tietoa pilotoinneista, teknologiakehityksestä ja uusien palveluiden kehittämisestä. Chatissa meillä on myös mukana yli 10 henkilön asiantuntijatiimi, joka vastaa tilaisuuden aiheisiin liittyviin kysymyksiin. Välillä pidetään pari pientä taukoa, jotta ehditte myös hieman jalotella ja hakea sitten vaikka kupposen kahvia. Sosiaalisessa mediassa käydään tietenkin myös keskustelua ja se tunnus on liikkeessä 2030. Ja te, hyvä yleisö, voitte osallistua keskusteluun sieltä videoikkunan oikealta puolelta löytyvästä chat-ikkunasta. Kommentoikaa, esittäkää kysymyksiä. Me nostetaan chatista studioon niitä ajatuksia aina sopivissa väleissä. Ja jos sattuu tulemaan teknisiä haasteita, niin lähetysikkunan oikeasta alareunasta, sieltä kysymysmerkki-ikonista, löytyy apu yleisimpiin ongelmiin. Tämän tilaisuuden puhujat tulevat Suomen lisäksi USAsta, Belgiasta, Ranskasta ja Hollannista. Ja nyt haluaisinkin tietää, että miltä paikkakunnalta sinä seuraat lähetystä. Käy kirjoittamassa siellä sivuston oikeassa laidassa löytyvään sanapilvikohtaan yhdellä sanalla, että missä päin vaikutat. Ja laitetaan samalla ohjelma käyntiin myöskin täällä studiossa. Ihan ensimmäisenä puhujana minulla on ilo kutsua lavalle Traficomin pääjohtaja Kirsi Karlamaa. Kirsi on liikenteen ja viestinnän visionääri, joka on rakentanut ihmiskeskeisiä palveluita tuottavaa digitaalista yhteiskuntaa liikenne- ja viestintäministeriön hallinnon alalla jo yli 20 vuoden ajan. Kirsi on innostunut myös autonomisen liikenteen innovaatioista sekä datasta, hyvinvoinnin, kilpailukyvyn ja turvallisuuden edistäjänä. Tervetuloa, Kirsi. Kiitos Tuija ja lämpimästi tervetuloa minunkin puolestani. Ajattelin kertoa teille tähän alkuun muutama viikko sitten tapahtuneesta pysähdyttävästä tapaamisesta. Viraston vieraana oli Ukrainan digitaalisen transformaatioministeriön varaministeri Jegor Dubinski. Hän kertoi meille hyökkäyssodasta ja sen tuhoista Ukrainassa ja siitä, että Ukrainan digitaalisesta infrasta on tuhottu lähes 30%. Ja siitä, miten he ovat suojelleet digitaalista yhteiskuntaa yli 1300 kyberhyökkäykseltä ja tietoa tuhoavilta haittaohjelmilta. Sodan aikana he ovat kuitenkin pystyneet toimimaan ketterästi ja innovatiivisesti. He ovat ottaneet esimerkiksi käyttöönsä älypuhelinsovelluksen, jonka avulla kaikki kansalaiset voivat toimittaa tietoja sodan tapahtumista, ja lisäksi he ovat hyödyntäneet joukkoistamista myös muullakin tavalla. Ja heillä on ollut kyky ottaa käyttöönsä uutta teknologiaa nopeasti. Esimerkiksi Starlink-yhteydet on otettu käyttöön tuhoutuneen viestintäinfran tilalle. He ovat luoneet myös uudenlaisen drone-armeijan ja kannustaneet erityisesti startup-yrityksiä ideoimaan ja auttamaan.
Ukrainalaisilla on kirkas visio siitä, millainen on digitaalinen edelläkävijämaa Ukraina ja miten maasta jälleen rakennetaan palveluiden osalta täysin digitaalinen. Ja lisäksi he tulevat jatkossa panostamaan entistä enemmän digitaaliseen opetukseen ja koulutukseen. Ja tämän perusteella voi sanoa, että tulevaisuus todellakin rakentuu uskosta ja rohkeudesta. Meillä virastossa tulevaisuuteen katsominen tarkoittaa monia erilaisia asioita. Se tarkoittaa esimerkiksi sitä, että me varmistamme, että Suomessa on toimivat, turvalliset ja kohtuuhintaiset liikenteen ja viestinnän yhteydet ja palvelut. Jo perustehtäviimmekin kuuluu erilaisten kansalaisten lupa- ja rekisteriasiat ja moninaiset valvontatehtävät. Sähköisten palvelujen kehittäminen on ilman muuta yksi keskeisimmistä tehtävistämme kansalaisten arjen sujuvuuden varmistamiseksi. Tämän lisäksi meillä on ainutlaatuinen tehtävä vauhdittaa liikenteen ja viestinnän erilaisia kokeiluja, tutkimusta ja innovaatioita Suomessa. Ja tämä tarkoittaa vahvaa yhteistyötä viranomaisten ja elinkeinoelämän välillä. Tavoitteena on se, että meille syntyy uusia ihmisläheisiä palveluita ja uutta liiketoimintaa. Osa tulevaisuuden uskoa on myös kyky oppia. Esimerkiksi juuri Ukrainan sodan vaikutukset ovat nostaneet Suomen kansainvälisen saavutettavuuden ja logistisen aseman varmistamisen vielä aiempaa tärkeämpään rooliin. Suomen kansainvälistä saavutettavuutta ja logistista asemaa on parannettava esimerkiksi investoimalla datatalouden toimintaedellyksiin ja kansainvälisiin digitaalisiin yhteyksiin. Myös kasvihuonekaasujen hallinta on osa tulevaisuutta ja ne voidaan puolittaa vuoteen 2030 mennessä. Meillä on keinoina autokannan uudistaminen, fossiilisten polttoaineiden korvaaminen sekä koko liikennejärjestelmän energiatehokkuuden parantaminen. Kiinnostus liikenteen vaihtoehtoisiin käyttövoimiin ja liikenteen ilmastotavoitteisiin on onneksi kasvanut. Myös henkilöliikenteen sähköistymisessä tapahtuu paljon 3 rintamalla. Jakeluinfra rakentuu, uusia sähköautoja myydään paljon ja sähköautojen osuus käytettynä maahantuodusta autoista on merkittävä. Tätä autokannan uudistumista vauhditetaan sähköautojen hankintatuilla. Fossiilisia polttoaineita kannustetaan vaihtamaan sähkön lisäksi muihin käyttövoimiin, kuten etanoliin, kaasuun ja vetyyn. Ja erityisesti vety- ja vetyjohdannaisten potentiaalia tutkitaan paljon, erityisesti lentämiseen ja raskaaseen tieliikenteeseen liittyen. Näillä fossiilisia polttoaineita korvaavien uusien käyttövoimien jakelulla on keskeinen merkitys siinä, että liikenteen vihreä siirtymä toteutuu. Tarvitsemme siis koko maan kattavan ja sujuvasti käytettävissä olevan lataus- ja tankkausverkoston, jotta kotitaloudet ja yritykset ympäri Suomen voivat siirtyä uusiin käyttövoimiin. Myös liikenteen liikennemuodot uudistuvat. Lentoliikenteessä kehitetään aktiivisesti päästökauppaa ja päästöjä vähennetään uusilla teknisillä ratkaisuilla. Meillä virastossa on teetetty selvitys sähköisen lentämisen mahdollisuuksista ja kehitysnäkymistä Suomessa. Ja näyttää siltä, että sähköinen liikenne voisi parantaa Suomen eri talousalueiden saavutettavuutta kestävällä tavalla. Mutta tietysti merkittävämpää kehitysharppausta sähköisessä lentämisessä odotetaan 2030-luvulla. Ja niinhän se menee, että kehitys lähtee liikkeelle pienistä kalustosta, kantama ja kapasiteetti kasvavat, kun akku- ja vetyteknologia kehittyvät. Asian edistäminen Suomessa edellyttää, että teemme aktiivista kehitystyötä ja kokeiluja. Olemme myös käynnistämässä selvitystä vetykäyttöisen lentoliikenteen kehitysnäkymistä Suomessa. Ja sitten jos mennään merenkulkuun, niin merenkulussa puolestaan haetaan digitaalisia ratkaisuja päästöjen vähentämiseksi, automaatio lisääntyy ja myös vaihtoehtoisia polttoaineita on kehitteillä. Olemme mukana kansainvälisen merenkulkujärjestö IMOn työssä ja huolehdimme Suomelle olennaisista asioista ja yhtenä niistä talvimerenkulku kansainvälisessä sääntelyssä.
Myöskin raideliikenteen sujuvuutta ja turvallisuutta kehitetään yhteistyöllä niin Suomessa kuin vaikuttamalla suoraan eurooppalaiseen sääntelyyn. Raideliikenteessä autonomisen junan pilotointi on alkamassa ja rautiovaunuissakin kuljettajaa tukevien järjestelmien kehitys on jo niin pitkällä, että operointia ilman kuljettajaa voitaisiin kokeilla. Ja tietysti tällaiset uudet kehitysaskeleet tarkoittavat usein myös tarvetta sääntelyn kehittämiseen. Liikenteen automaatio luo turvallisuutta ja se tuo myöskin uusia vaihtoehtoja. Ja tämä tarkoittaa sitä, että teknologinen kehitys lisää automaatiota asteittain liikennejärjestelmässä. Tämän ansiosta myös syntyy sitä, että turvallisuus paranee ja syntyy uusia liikkumis- ja kuljetusvaihtoehtoja. Tieliikenteessä kuljettajaa tukevien järjestelmien määrä ajoneuvoissa lisääntyy sitä mukaan tietysti, kun autokanta uudistuu. Traficom sekä liikenne- ja viestintäministeriö ovat mukana maailmanlaajuisessa yhteistyössä varmistamassa, että ajoneuvojen tukijärjestelmien kehityksessä otetaan huomioon ihmiset ja Suomen vaihtelevat olosuhteet. Uusia automaation sovelluskohteita liikenteessä löytyy koko ajan. Ja varmaan huomasittekin kesällä Suomenkin kaduilla huristelevat pienet kuljetusrobotit, jotka kuljettivat ostoksia ruokakaupasta kotiin. Mutta esimerkiksi USA:ssa, San Franciscossa ja Phoenixissä Cruise ja Waymo-nimiset yritykset tarjoavat kyytipalveluita jo ilman kuljettajaa. Tulevaisuudessa teknologia kiihtyy ja jos jokin on varmaa on se, että teknologiakehitys jatkuu vauhdikkaana. Suunnanmuutokset ovat tietenkin aina mahdollisia. Pilvipalvelut kehittyvät, avaruusteknologia tulee maanpäällisten verkkojen rinnalle, paikalliset mobiiliverkot lisääntyvät erityisesti huoltovarmuuskriittisissä organisaatioissa. Kusketeknologiaa tutkitaan, kvanttiteknologian ja tekoälyn hyödyntäminen yleistyy. Kestävyyskriisi kuitenkin ulottuu myös tälle digialalle, sillä digitalisaatio vaatii energiaa ja raaka-aineita yhä enemmissä määrin. Kulutuskäyttäytyminen voi muuttua tai sitä joudutaan sääntelyn kautta muuttamaan, koska ympäristövaikutukset täytyy ottaa huomioon. Nousevat teknologiat ja datamäärän kasvu nostavat energiakulutusta ICT-sektorilla. Suomi on tällä hetkellä mobiiliverkkoteknologiassa ja mobiiliyhteyksien käytössä edelläkävijä. Samalla mobiiliyhteyksien energiakäyttö on kiinteitä yhteyksiä suurempaa ja siksi meidän täytyy esimerkiksi huolehtia myös valokuituverkon kattavuudesta. Tarvitsemme ilman muuta vielä lisää tutkimusta ja tietoa, jotta ymmärrämme paremmin ICT-sektorin tulevien teknologisten ratkaisujen ilmasto- ja ympäristövaikutukset. Mutta entä sitten metaversumin? Milloin ja millaisena metaversumi toteutuu, sitä emme vielä tiedä. Se voi yhdistää fyysisen ja virtuaalisen elämän, se muuttaa toimintaamme ja palveluitamme. Metaversumissa voimme viestiä, kuluttaa viihdettä ja käydä kauppaa. Ja meidän on todella hyvä seurata metaversumin kehittymistä myös digitaalisen infrastruktuurin näkökulmasta, sillä toteutuessaan kehityskulku tulee väistämättä vaikuttamaan myös meidän verkkoihimme ja datayhteyksien käyttötapoihin ja datamääriin. Metaversumi voi lisätä myös uudenlaisia digitaalisen maailman huijausten, hyökkäysten ja rikollisuuden mahdollisuuksia, joihin meidän on hyvä osata varautua. Luottamuksen rakentamisen kannalta kyberturvallisuus on kriittinen elementti palvelun käyttäjän, alustaa hyödyntävien digitaalisten palvelutarjoajien ja viranomaisten näkökulmasta. Ja tietysti yksityisen suojan toteutuminen ja käyttäjädatan hyödyntämisen reilut periaatteet ovat eurooppalaisessa lähestymistavassa keskiössä. Digitaalisten alustojen kehitys etenee nopeasti. Periaatteiden ja sääntelyn rakentamisen tulee ilman muuta pysyä tässä perässä. Nokian strategia- ja teknologiajohtaja Nisha Prandha kertoi lokakuussa mediassa uskovansa, että metaversumi voi syrjäyttää kännykän jo vuosikymmenen lopulla. Tänään Neil Trevent kertoo meille, millaisella matkalla me olemme.
Uskomme myös, että supertietokoneella on yhä suurempi merkitys tulevaisuudessa. Ja siksi olemme tänään pyytäneet Pekka Uusitalon kertomaan meille tästä asiasta tarkemmin. Sen voi jo tietysti sanoa, että supertietokoneista tulee tutkimuksen ja kehityksen avain, ja ne toimivat laskentakapasiteettinsa ansiosta alustana tekoäly- ja kvanttiteknologian kehittämiselle. Tekoäly ja suurteholaskenta ovat tulleet käyttöön esimerkiksi ilmastoasioiden ja lääketieteen lisäksi myös uusilla aloilla, kuten kielitieteissä. Kuulemme tänään myös uusista liikkumisen tavoista. Vielä meillä ei ole käytössä lentäviä autoja, mutta kiitos pitkäjänteisen ja rohkean kehitystyön saamme niitäkin osaksi palveluita tulevina vuosina. Olemme kutsuneet Robert Dinkemansen kertomaan siitä, kuinka pitkällä he ovat tämän asian kanssa. Meillä kaikilla on tahto liikkua ja viestiä. Rakennetaan yhdessä turvallista, toimivaa, kestävää ja tasa-arvoista Suomea. Meille trafikomalaisille on sydämen asia se, että pystymme liikkumaan ja viestimään sujuvasti, turvallisesti ja kestävästi. Tätä työtä toimivan arjen ja hyvän tulevaisuuden eteen teemme teidän kanssanne yhdessä. Rohkeasti kokeillen ja tulevaisuuteen uskoen. Toivotan teille kaikille antoisaa iltapäivää. Kiitos vielä kovasti, Kirsi. Uskoa, rohkeutta ja tulevaisuuteen suuntautuvaa toimintaa, niin sitä ehdottomasti tarvitaan Suomessakin. Mutta mitkä 3 asiaa sinä vielä haluaisit erityisesti nostaa ajatuksiimme tänään? Tietysti niin kuin isoin lähtökohta on se, että me seuraamme omaa toimintaympäristöämme ja emme ikään kuin ole omassa kuplassa organisaationa. Me katsomme, mitä ulkopuolella tapahtuu ja varaudumme siihen. Ja sitten tietysti niin kaikilla organisaation johtajilla ja johdolla pitää olla uskoa ja toivoa ja rohkeutta katsoa visionäärisesti hankaluuksien ja ongelmien yli ja toivoa sitä tavallaan niin usko siihen, että kaikki onnistuu ja kaikki tulee sujumaan. Niin se on hyvin tärkeää organisaatioissa, että pystytään katsoa pitkällä tähtäimellä kauas ja luottamaan siihen, että organisaatio pärjää ja toimii hyvin. Juuri näin. Kiitos vielä kovasti. Kiitos. Ja ennen kuin menemme seuraavaan puhujaan, niin katsotaan, että mistä päin meidän osallistujat tänään tulevat. Ja hienolta näyttää, nimittäin linjoilla näyttäisi olevan liikenteen ja viestinnän ihmisiä ihan ympäri Suomea kaikkialta. Seuraavaksi meillä on studiossa mukana Brysselistä virtuaalisesti Henrik Hololei, Euroopan komission liikenteen ja liikkumisen pääosastolta. Aiemmin Henrik on työskennellyt Viron valtionhallinnossa ja vastannut muun muassa Viron Euroopan unioniin liittymisen koordinoinnista. Hän on toiminut myös Viron talousministerinä sekä Euroopan komissiossa useissa tehtävissä. Tervetuloa, Henrik. Ennen kuin päästän sinut esityksesi pariin, niin mulla on vielä muutama kysymys. Miltä eurooppalainen liikennejärjestelmä näyttää tulevaisuudessa, nyt kun liikkumisen tavat jatkuvasti muuttuvat? Ne on totta kai mielenkiintoisia kehityksiä ja tulevaisuuden eurooppalainen liikennejärjestelmä tulee eroamaan nykyisestä selvästi. Tulevaisuuden tarpeisiin vastaamiseksi sen on oltava totta kai innovatiivinen, häirintäsietokykyinen ja myös kestävä. Tämä viimeksi mainittu ominaisuus on tosi tärkeä edellytys alamme jatkuvalle kasvulle. Vain osoittamalla, että liikenne edistää merkittävästi myös ilmastotavoitteiden saavuttamista, voi teollisuus jatkaa normaalia kasvuaan.
Kysymyksessä mainitset teknisiä kehityksiä, kuten esimerkiksi miehittämättömistä ilma-aluksista. Miehittämättömät ilma-alukset tai droonit, niin kuin niitä yleisesti kutsutaan, kehittyvät asteittain seuraavan vuosikymmenen aikana. Tämä on tosi mielenkiintoista ja tämä on yksi kaikkein mullistavammista uusista liikenneteknologioista. Jo nyt miehittämättömät ilma-alukset tarjoavat toimituspalveluja, esimerkiksi elintarvike- tai lääketoimitukset. Ja viime vuoden joulukuussa muuten Suomi toimitti defibrillaattorin paikalle, jossa lääkäri antoi ensiapua sydänkohtauksen saaneelle miehelle Ruotsissa. Ja mies pelastui. Eli sillä on vaikutuksia jo nyt. Ja jotkut valmistajat, osa eurooppalaisia, kehittävät jo droneja ihmisten kuljettamiseen. Hyvin todennäköisesti niitä tullaan esittämään Pariisin olympialaisten aikana. Tämä uusi innovatiivinen kuljetus- ja liikkumismuoto tulee tulevaisuudessa olemaan olennainen osa esikaupunki- ja alueliikennettä. Sen tarkoitus on täydentää julkista liikennejärjestelmää. Ja on myös tärkeää, että se otetaan jo nyt huomioon kaupunkiliikenteen suunnittelussa, erityisesti multimodaalisten infrastruktuurien kehittämisessä. Euroopassa on jo kattava drooniturvallisuuslainsäädäntö, ensimmäinen maailmassa. Osa kiitos tästä kuuluu myös Traficomille, joka on tukenut lakikehitystä alusta alkaen. Komissio julkaisee muutaman viikon kuluessa myös uuden Drone Strategy 2.0, joka sitten on myös uusi toimintasuunnitelma, joka tähtää eurooppalaisen drooniteollisuuden kehityksen tukemiseen ja myös sen kilpailukyvyn parantamiseen. Tämä on myös ensimmäinen oma laatuaan koko maailmassa ja myös hyvä esikuva muille. Uusi teknologia tulee myös edistämään rautatieliikennepalveluiden kehitystä. Voimme odottaa kiinnostuneena automaattista junaliikennettä, uusia liikenteenhallintajärjestelmiä, digitaalista kunnossapitoa, digitaalista automaattista kytkentää ja niin edelleen. Eli tässä on monia erittäin kiinnostuneita kehityksiä, joita me varmasti tullaan kaikki vielä näkemään ja myös seurataan niitä sitten seuraavien vuosien aikana. No miten sitten tällaiset ympäristöystävälliset liikkumisen muodot, kuten esimerkiksi kävely ja pyöräily, niin miten ne sopivat liikkumiseen tulevaisuudessa? Nämä aktiiviset liikennemuodot ovat keskeisessä asemassa kaupunkiliikennepuitteissamme ja hyvästä syystä. Ne edistävät aktiivisempaa ja siten terveellisempää elämäntapaa. Näitä niin sanottuja aktiivisia liikennemuotoja kannustetaan myös kestävän kaupunkiliikenteen suunnitelmien suunnittelussa tarkistetussa konseptissa, joka on määrä julkaista vuoden loppuun mennessä. Lisäksi EU:n kaupunkiliikennettä koskevassa kehyksessä otetaan käyttöön muita asiaan liittyviä toimenpiteitä. Näihin kuuluvat tietoisuuden lisääminen ja käyttäytymismuutosten edistäminen sekä liikkuvuuden hallintasuunnitelmat yritysten ja organisaatioiden tasolla. Eli varmasti myös tehdään edistystä tässä asiassa ja totta kai sitten ne niin sanotut terveelliset liikennemuodot ovat selvästi tulevaisuudessa enemmän esillä myös kaupunkiliikenteessä. No mihin meidän kannattaa keskittyä ihmiskeskeisen ja toimivan eurooppalaisen liikennejärjestelmän rakentamisessa ja olisiko jopa jotain vinkkejä tänne meille Suomeen? Matkustajat ja kuljetustyöntekijät ovat liikennejärjestelmämme elinehto. Käytännössä tämä sitoumus tarkoittaa, että liikkuvuuden on oltava kohtuuhintaista myös pienituloisille. Sen on oltava vammaisten ja liikuntarajoitteisien ikääntyvien ja lasten saavutettavissa ja siihen liittyvien ohjelmien käyttö on oltava helppo myös henkilöille, joiden tietotekninen lukutaito on alhainen. Maaseudulla ja syrjäisillä alueilla julkisen liikenteen olisi myös helpotettava keskeisten palveluiden, kuten terveydenhuollon ja koulutuksen saavutettavuutta sekä työntekoa. Alalla työskentelevien osalta on todettava, että monelle työlle on edelleen ominaista aika haastavat olosuhteet ja myös heikko työnturva. Siksi alan houkuttelevuuden lisäämiseksi on pantava täytäntöön sovitut työnormit. Liikennealan työvoima ikääntyy.
ja sen monimuotoisuus on vähäistä. Useilla alueilla on jo havaittavissa huomattava henkilöstöpulaa. Jotta ala houkuttelisi nuoria ja monimuotoisempaa työvoimaa, tällä hetkellä vain 1/5 liikennealalla työskentelevistä on naisia, niin että ala kehittyisi, sen olisi myös tarjottava paremmat työolot sekä tasapainon työ- ja yksityiselämän välillä. Kysytte myös Suomelle annettavasta erityisestä neuvosta. Meillä on useita hyödyllisiä tutkimuksia ja joitakin hyviä esimerkkejä, joista olisi varmasti hyötyä myös Suomelle. Hiljattain julkaistu tutkimus EUn tulevan liikennejärjestelmän sosiaalisesta ulottuvuudesta käyttäjien ja matkustajien osalta Study on the Social Dimension of the Future EU Transport System regarding Users and Passengers on yksi sellainen. Siinä annetaan suosituksia liikenteen eri käyttäjien tarpeiden huomioon ottamisesta ja korostetaan päätöksentekijöiden välistä koordinointia sekä käyttäjäryhmien osallistumista hankkeiden ja toimien suunnitteluun. Tutkimuksessa löydettiin esimerkki hyvästä käytännöstä Fabulous-hankkeesta, jossa testattiin autonomisia bussikuljetuksia eri kaupungeissa, myös Helsingissä. Se osoitti, että tällaiset bussikuljetukset tukevat tehokasta liikennettä alueilla, joilla julkinen tarjonta on vähäistä, ja siitä oli erityisesti hyötyä lapsille ja ikääntyville. Lisäksi tutkimus henkilöstön hyvistä aikataulusta ja työvuoroista liikennealalla sisältää käytännön suosituksia työ- ja yksityiselämän tasapainon parantamiseksi liikennealalla, ja monet tällaisista hyvistä käytännöistä perustuvat työmarkkinaosapuolien vuoropuheluun, työehtosopimuksiin ja yhteistyöhön. Suomessa on jo aika pitkälle kehitettyä käytäntöjä, mutta tutkimuksesta voisi silti löytää vielä myös uusia asioita harkittavaksi. Kiitos Henrik. Nyt on puheenvuorosi aika. Ole hyvä. Arvoisat kuulijat, tapahtuman järjestävät ovat pyytäneet, että kertoisin teille tänään oman visioni liikenteen ja liikkuvuuden tulevasta kehityksestä. Visioiden luominen on suhteellisen helppoa. Meillä kaikilla on visioita ja unelmia. Haasteena on totta kai visioiden toteuttaminen. Tämä ei tarkoita sitä, että vision toteuttaminen on mahdotonta. Euroopan unioni itse oli aikoinaan vain unelma, mutta se vaatii aikaa, vaivaa ja välillä myös kompromisseja. Eli kerron teille tänään vision Euroopan liikenteen tulevaisuudesta ja toimista, johon olemme ryhtyneet tämän vision toteutumiseksi. Viime vuodet ovat olleet ennen näkemättömiä. Olemme eläneet kriisistä toiseen, pandemiasta Venäjän Ukrainan kohdistumaan brutaalin hyökkäykseen ja kaikkeen, mitä nämä ovat tuoneet mukanaan. Ja valitettavasti uskon, että kirkkaampaa tulevaisuutta ei ole lähiaikana näköpiirissä. Tämä voi kestää hyvinkin pitkään. Itse asiassa elämme ehkä elämämme vaikeimmin ennustettavia viikkoja ja kuukausia. Covid-pandemia ei ole kadonnut vielä mihinkään, Venäjän hyökkäys jatkuu ja Venäjän tappioiden kasvaessa sen suorittamat hyökkäykset siviilikohteisiin ja infrastruktuuriin Ukrainassa ovat entistä brutaalisempia. Euroopassa energian ja sähkön hinta on ennätyksellisen korkealla, samoin kuin elintarvikeiden hinnat. Lähes ennennäkemättömä inflaatio heikentää ihmisten käytettävissä olevia tuloja ja viime kädessä johtaa korkojen nousuun. Tämä kaikki luo epävarmuutta ja horjuttaa luottamusta olemassa oleviin rakenteisiin. Nämä kriisit ovat osoittaneet myös ja toivottavasti opettavat meille, että epävakaina aikana tarvitaan yhteisiä, oikein suhteutettuja ja oikea-aikaisia toimia EUn tasolla. Tämän vuoksi EUn ja sen jäsenvaltioiden on tehtävä kaikkeensa yhtenäisen Euroopan liikennealueen eheyteen säilyttämiseksi ja sen toiminnan tehostamiseksi. Aloitetaan visiostamme Euroopan liikenteen tulevaisuudesta.
Lähes 2 vuotta sitten esittimme kestävän ja älykkään liikkuvuuden strategian. Tässä strategiassa komissio esitteli etenemissuunnitelman Euroopan liikenteen saattamiseksi vakaasti oikealle tielle tulevaisuutta ajatellen. Tiedämme, että elämme nopeasti globalisoituneessa maailmassa, jossa teknologia ja innovointi asettavat jatkuvasti haasteita tottumuksillemme ja jokapäiväiselle elämälle. Ympäröivä maailma muuttuu jatkuvasti. Kun uusia liiketoimitapoja, uusia ratkaisuja ja uusia teknologioita otetaan käyttöön sellaista tahtia, jota emme ole koskaan nähneet ihmiskunnan historiassa. Tavoitteena ei ole vähentää liikkuvuutta eikä asettaa joitakin liikennemuotoja etusijalle toisten kustannuksella, vaan vähentää liikenteen kokonaispäästöjä, tehdä kaikista liikennemuotoista kestävämpiä, älykkäämpiä ja häirintösietokykyisempiä ja parantaa niiden yhteen toimivuutta. Kestävän kehityksen osalta strategia vie meidät selkeälle tielle liikenteen kasvihuonepäästöjen vähentämiseksi 90% vuoteen 2050 mennessä Euroopan vihreän kehityksen ohjelman mukaisesti. Haluan myös tehdä selväksi, tavoitteenamme on vähentää päästöjä, ei liikkuvuutta. Liikkuvuuden viherryttämisen on oltava liikenteen alan kasvun uusi peruste. Meidän olisi myös muistettava, että kaikki tämä on mahdollista, kun sisämarkkinat toimivat hyvin ja kun pullonkauloista, puuttuvista yhteyksistä ja perusteettomista esteistä päästään lopulta eroon. Vasta sitten voimme saavuttaa keskeiset tavoitteemme ja hyötyä Euroopasta ja myös samalla vihreästä siirtymästä. Visioiden ongelmana on tietysti se, että ne usein törmäävät realiteettien kanssa. Euroopan vihreän kehityksen ohjelmaa ja liikkuvuusstrategiaa laaditaessa emme osanneet odottaa suurta maailmanlaajuista pandemiaa. Venäjän provosoimatonta hyökkäyssotaa Ukraina vastaan, energiakriisiä eikä elinkustannusten räjähtämistä. Kaikki tämä kuitenkin tapahtui ja vielä hyvin nopeasti. Liikkuvuusstrategiassa esitettyt välitavoitteet ja toimet ovat kuitenkin edelleen voimassa. Covid, Venäjän hyökkäyssota tai nykyinen energiakriisi eivät ole vähentäneet myös tarvetta torjua ilmastonmuutosta. Saman aikaan Venäjän Ukrainan vastakäymä hyökkäyssota osoittaa, miten tärkeää on vähentää EUn energiariippuvuutta ja lisätä uusiutuvien energiakäyttöä myös liikennealalla. Euroopan tulevaisuuden vaatimukset huomioon ottava liikkuvuus täytyy siis olla kestävä, älykästä ja häirintösietokykyistä. Millaiselta tuleva eurooppalainen liikenne siis näyttää? Ensinnäkin liikkuvuustarpeet eivät mielestäni vähennä merkittävästi. Uudet työympäristöt, kuten esimerkiksi etätyö, vähentävät varmasti työmatkaliikennettä ja henkilökohtaisten tapaamisten tarvetta. Vaikka mä en itse usko siihen välttämättä, kun mä uskon pikemminkin siihen, että ihmisten täytyy tavata ja se, että ihmiset pystyvät puhumaan toisilleen ja puhumaan katsoessaan toisiaan silmään on tosi tärkeää ja myös samalla edesauttaa sitä, miten pystytään tulemaan toimeen eri haasteiden kanssa, mutta totta kai ihmiset ovat erilaisia. Ruuhkautuneet lentoasemat ja rautatieasemat osoittavat tämän viime kesänä liiankin hyvin. Pitää ottaa myös huomioon, että ruuhkautuneet lentoasemat ja rautatieasemat, joita me koettiin viime kesänä, merkitsee, että matkustamisen on oltava myös kestävä. Kaikki liikennemuodot tulevat olemaan yhä vähemmän riippuvaisia perinteisistä fossiilisista polttoaineista ja käyttämään yhä enemmän vaihtoehtoisia polttoaineita ja voimalaitteita. EUn strategian mukaan vuoteen 2050 mennessä koko EUn autokanta pitäisi olla päästötön. Voimakkaasti fossiilipolttoaineista riippuvat alat, kuten ilmailu ja merenkulku, tulevat myös vähentämään hiilipäästöjä, totta kai, mutta se tulee tapahtumaan asteittain.
Käyttöön otetaan myös uusi tukiinfrastruktuuri. Tämä tarkoittaa autojen ja kuorma-autojen lataus- ja tankkauspisteiden verkostoa, maasähkön saavuttavuutta satamissa oleville aluksille ja kapasiteettia toimittaa vaihtoehtoista energiaa lentoasemille ja ilma-aluksille. Uusi mukautettu infrastruktuuri lisää myös aktiivisten liikennemuotojen houkuttelevuutta. Lisäksi tämä infrastruktuuri on yhä enemmän digitaalinen ja myös älykäs. Digitalisaatio parantaa nykyisten liikennemuotojen tehokkuutta. Esimerkiksi rautatieliikenteen digitalisointi optimoi kapasiteetin, kun taas ilmaliikenteen hallinnassa se lyhentää lentoaikoja ja siten hiilidioksidipäästöjä. Multimodaaliset digitaaliset liikkuvuuspalvelut tarjoavat matkustajille vaihtoehtoja, antavat heidän valita ympäristöystävällisemmät matkustusvaihtoehdot ja mahdollistavat saumattoman multimodaalisen henkilöliikenteen. Vuorovaikutteiset älykkäät liikennejärjestelmät, kuten esimerkiksi CITS, yhdistävät ajoneuvot toisiinsa ja infrastruktuurin, mikä antaa kuljettajille mahdollisuuden tehdä älykkäämpiä ja turvallisempia valintoja sekä vähentää ruuhkia. Moderni liikenne, joka tuetaan älykkäällä infrastruktuurilla, mahdollistaa myös uusien liikkumis- ja kuljetuspalveluiden kehityksen, kuten automatisoidun liikkuvuuden, innovatiivisen lentoliikenteen, mukaan lukien myös uudet droonipalvelut, automatisoidun merenkulun ja niin edelleen. Liikenteen tulevaisuuteen liittyy tietysti joitakin pimeitä alueita niin sanotusti. Esimerkiksi kyberuhka on todellinen ja kasvava ja haastava. Häkkärit voivat käyttää järjestelmää luvattomasti varastakseen tietoja tai häiritäkseen toimintoja. Yhä verkkoituneemmassa liikkuvuusjärjestelmässä tällaisen hakkeroinnin vaikutukset voivat olla myös katastrofaalisia. Tulevaisuudessa kyberuhkien hyvä sietokyky tulee olemaan olennaisen tärkeä kaikilla tasoilla. Se voi olla myös seuraavan ison globaalisen kriisin lähtökohta. Meidän pitää olla hyvinkin varuillaan. Lopuksi on pidettävä mielessä, että huomisen liikenteeseen kohdistuu todennäköisesti yhä enemmän ja ehkä yhä nopeampia muutoksia ja innovaatiota. Olemme ehkä vasta uuden aikakauden alussa, jossa tulemme näkemään useiden peräkkäisten ja usein murroksellisten teknologioiden syntymisen aallon. Tähän mennessä olen puhunut visiostanne, mutta miten voimme muuttaa sen todelliseksi? 2 viime vuoden aikana olemme työskennelleet käytännössä ympäri vuorokauden tämän strategian muuttamiseksi konkreettisiksi toimiksi, jotka koskevat kaikkia liikenteen aloja, maantie, rautatie, meri, lento ja julkisia liikennettä. Olemme jo esittäneet 2 merkittävää toimenpidepakettia. Ensinnäkin heinäkuussa 2021 teimme 55 valmiuspakettiehdotuksen. Tämä paketti sisälsi ehdotuksen asetuksesta vaihtoehtoisten polttoaineiden infrastruktuurille, niin sanottu AFIR, jonka tavoitteena on varmistaa, että muun muassa sähköistä liikkuvuutta ei estetä riittämättömällä vaihtoehtoisella lataus- ja tankkausinfrastruktuurilla. Refuel EU Aviation -aloitteen, johon sisältyy niin sanottu blending-vaatimus, jonka tarkoituksena on lisätä asteittain lentoyhtiöiden käyttämän kestävän lentopolttoaineen osuutta, ja ehdotuksen Fuel EU Maritime-asetuksesta, jossa otettaisiin 2025 alkaen käyttöön yhä tiukemmat meriliikenteessä käytettävät energian hiili-intensiteetin raja-arvot. Toinen toimenpidepaketti on joulukuusta 2021 viime vuodelta tehty tehokasta ja vihreää liikkuvuutta koskeva paketti, jossa ehdotettiin aloitettavan uuden kaupunkiliikenteen kehityksen valmistelut, TEN-T-lainsäädännön tarkistaminen tiukennettuilla infrastruktuurivaatimuksilla ja toimintasuunnitelma rautateiden pitkän matkan ja rajat ylittävän henkilöliikenteen edistämiseksi sekä
lisätoimia, digitalisaatioita ja älykästä liikennejärjestelmää koskien. Nämä ehdotukset ovat nyt Euroopan parlamentin ja neuvoston käsissä. Komissio tekee edelleen totta kai tiivistä yhteistyötä niiden kanssa sen varmistamiseksi, että sopimus saadaan nopeasti aikaan ja tavoitetasoa noudattaen. Nämä paketit eivät tietenkään ole täydellinen luettelo liikkuvuusstrategian ehdotetuista toimista. Työmme jatkuu. Esimerkiksi parhaillaan valmistelemme vihreän tavaraliikenteen pakettia, jonka tarkoitus esitellä vuoteen 2023 alkupuoliskolla. Paketin sisältyy erilaisia poliittisia aloitteita Euroopan tavaraliikenteen hiiliriippuvuuden poistamiseksi samalla kun sen kilpailukykyä ja tehokkuutta pyritään parantamaan. Vision toteuttamisen tarvitaan ehdottomasti myös sekä yksityisiä että julkisia investointeja. Komissio tukee osaltaan näitä investointeja esimerkiksi Verkkojen Eurooppa-välineestä, elpymis- ja palautumisvälineestä ja tarvittaessa alue- ja koheesiorahastoista saatavalla rahoituksella. EU ei pysty kuitenkaan rahoittamaan tätä visiota yksin. Tarvitsemme myös kansallista rahoitusta sekä tukea kansainvälisiltä rahoituslaitoksilta ja oikeastaan koko yksityiseltä sektorilta. Arvoisat kuulijat, kaiken tämän yhdistäminen antaa jännittävän kuvan tulevasta liikkuvuudesta. Tämä pitäisi olla sellainen maailma, jossa liikenne ei aiheuta päästöjä, missä liikkuvuus on oikea-aikaista, kattava ja tarpeisiin räätälöityä, missä matkustaminen ja työmatkat tapahtuvat saumattomasti aktiivisia ja jaettuja liikennemuotoja yhdistäen, missä liikenne on häirintäsietokykyistä ja häiriön sattuessa toinen kuljetusväline tai jopa vaihtoehtoinen liikennemuoto voi huolehtia kuljetuksesta jääneestä matkustajista. Visiomme on Eurooppa, jossa liikkuvuuden edut jaetaan, kun taas nykyisten järjestelmien haitat, esimerkiksi viivästykset, saasteet, ruuhkat, melu, minimoidaan tai mahdollisesti poistetaan kokonaan. Emme tiedä, mitä uusia häiriöitä tulevaisuus tuo mukana. Tiedämme kuitenkin, että riippumatta siitä, mitä tapahtuu, tulevien liikennejärjestelmien on oltava älykkäitä, kestäviä ja selviytymiskykyisiä. Lopuksi haluaisin sanoa vielä, että Suomi on jo ottanut monia tärkeitä ja isoja askeleita tulevaisuuden liikkuvuuden suuntaan. Aktiivista liikkumista on tuettu jo vuosikymmeniä rakentamalla esimerkiksi pyöräteitä ja pitämällä ne kunnossa jopa hankalissa talviolosuhteissa. Suomi on lähtenyt myös hyvin mukaan tukemaan sähkökäyttöisten autojen latausinfran luomista. Liikkuminen palvelumuotona, niin sanottu MaaS, ei ole Suomessa lainkaan uusi konsepti. Oulussa tutkitaan aktiivisesti drooniliikenteen alueellista hallintaa. Seuran kaikkea tätä kehitystä myös hyvin tyytyväisenä. Mulla on myös tärkeää, mitä tapahtuu Suomessa, ja on tärkeää, että kehitys jatkuu kaikilla liikenteen aloilla, pitäen kunnossa myös olemassa olevat rakenteet, kuten tiestöt, sekä kehittäen ydinverkon tärkeitä osia, kuten jäsenmaiden välisiä rautatieyhteyksiä. Kiitos kaikille, ja totta kai toivotan hyvää tilaisuutta ja mielenkiintoisia keskusteluja. Kiitos Henrik. Paljon on tavoitteita ja tehtävää, paljon on myös onneksi jo meneillään. Me kaikki tarvitsemme toimivaa, älykästä ja kestävää liikennejärjestelmää. Seuraavaksi kuulemme 6G-teknologian mahdollistamasta langattomasta tiedonsiirrosta ja siitä, mitä se tuo tullessaan. Annetaan Oulun yliopiston tutkimusjohtajan, 6G-lippulaivan sääntelystä ja kestävyydestä vastaavan johtajan Marja Matin-Mikko Bluun kertoa meille tästä. Marja katsoo matkaviestinjärjestelmien tutkimusta ja kehitystä teknologian, liiketoiminnan ja regulaation näkökulmista. Hän toimii aktiivisesti tutkimuksen ja sääntelyn foorumeilla. Tervetuloa Marja.
Marja, ennen kuin päästän sinut vauhtiin, niin kertoisitko vielä, että mikä lopulta muuttuu 6G:n myötä ja ketä kaikkia se koskettaa? No 6G-järjestelmät tulevat markkinoille noin vuonna 2030. Ja nämä matkaviestinjärjestelmät ovat enemmän kuin vain langatonta tiedonsiirtoa. Niissä yhdistyy monta muuta kyvykkyyttä ja mahdollisuutta. Lisäksi ne tuovat aivan uudenlaisia palveluita, joita me emme tänä päivänä edes vielä pysty kuvittelemaan. Ja se koskettaa meitä kaikkia, tällä hetkellä erityisesti tutkijoita. Tutkimuslaitoksissa, yliopistoissa ja yrityksissä, mutta myöskin sääntelyn foorumeilla näistä paljon jo puhutaan. Kiitos ja ole hyvä. Kiitos. Kiitos tästä mahdollisuudesta kertoa teille, mitä 6G tuo tullessaan. 6G-järjestelmien tutkimus aloitettiin Suomessa ensimmäisenä maailmassa. Tämä tapahtui jo vuonna 2018 Oulun yliopiston 6G-lippulaivassa. Kerron teille vähän, mitä 6G-lippulaivassa tehdään, mutta myöskin miten ekosysteemi muuttuu, miten kestävyys tulee aivan uutena vaatimuksena tähän kuvioon ja mitä meidän tulisi tehdä. 6G-lippulaiva aloitti jo 2018 vuonna ja tämä tavoite, joka silloin jo yhdessä luotiin, on, että vuonna 2030 yhteiskunta on mahdollistettu aivan uusilla langattomilla ratkaisuilla. Lippulaivassa tutkitaan langattomia tiedonsiirtoratkaisuja, niihin liittyviä laitteistoja sekä laskentaa ja palveluita. Jo alusta lähtien 6G-tutkimus on ottanut hyvin monitieteisen lähestymistavan. Se yhdistää teknologia, liiketoiminta ja regulaatiotutkimuksen. Ja kestävyys on tullut todella tärkeäksi suunnittelun lähtökohdaksi. Tämä vaatii yhteistyötä eri toimijoiden kanssa, tutkimuksen, teollisuuden sekä julkisen sektorin kanssa. Ja jo alun perin vuonna 2019 tultiin siihen yhteisymmärrykseen, että kestävyys ja erityisesti YK:n kestävän kehityksen tavoitteet ovat kokonainen tavoite, joka ohjaa 6G-tutkimusta kansainvälisesti. Ja yksi esimerkki tästä monitieteisestä menestyksestä, joka nyt jo nähdään, on paikalliset verkot, paikalliset matkaviestinverkot, usein suljetut privaattiverkot. Tämä on tutkimuksen tulos, jota Suomessa kehitettiin vuonna 2016 läheisessä yhteistyössä eri toimijoiden kanssa. Ja se on nyt tapahtunut. Ja se on myöskin ollut Suomessa erityisen hyvä esimerkki, kuinka sääntely kehittyi täällä ja mahdollisesti uudet toimintamallit. Ekosysteemi muuttuu, matkaviestinnän ekosysteemi muuttuu jo nyt. 5G:ssä tulee paikallisia 5G-verkkoja. Roolit muuttuvat. 6G yhdistää tiedonsiirron monien muiden kyvykkyyksien kanssa. Sensorointia, paikannusta, laskentaa. Nämä kaikki tulevat yhteen. Ja käyttäjillä on hyvin erilaisia paikallisia tarpeita. Ihmisillä, laitteilla, yrityksillä, julkisen sektorin toimijoilla. Esimerkiksi satamissa, teollisuuslaitoksissa. Ja näitä palvellaan erilaisilla resurssikombinaatioilla, joita sitten tarjoavat erilaiset sidosryhmät. Ja tämä paikallisoperaattoritutkimus lähti Suomesta. Se on nyt levinnyt laajasti maailmalle. Euroopassa kuitenkin tilanne on aika hajanainen, koska paikallisten 5G-verkkojen käyttöönotto vaatii radiolupia. Suomessa näitä on tullut mahdolliseksi hakea Traficomilta. Saksassakin näitä voi hakea, Japanissakin voi hakea, mutta yhä edelleenkin ollaan siinä tilanteessa, että monien maiden lainsäädäntö ei ole vielä mahdollistanut tätä käyttökohdetta, mikä nähdään olevan todella merkittävä tulevaisuuden 6G:n kehityksessä. No sitten kestävyys on se suuri haaste. Ja kestävyys pystyttiin jo vuonna 2019 ottamaan koko 6G globaalin tutkimuksen lähtökohdaksi. Oulun yliopiston 6G-lippulaiva järjesti maailman ensimmäisen 6G-tapahtuman. Se oli Levillä 2019 ja sen pohjalta tehtiin maailman ensimmäinen 6G white paper. Ja siinä todellakin pystyttiin jo globaalisti sopimaan, että
kestävä kehitys on suurin uusi driveri tälle 6G-kehitykselle. Kestävän kehityksen tavoitteet pitäisi saavuttaa jo vuoteen 2030 mennessä. Se on se vuosi, jolloin 6G-järjestelmät vasta tulevat käyttöön. Eli me emme kuitenkaan voi jäädä odottamaan 6G:tä, että se ratkaisi kaikki kestävyyshaasteet, vaan nyt on jo toimittava. Sitten vuonna 2020 teimme toisen white paperin, joka yhdisti 6G:n YK:n kestävän kehityksen tavoitteiden kanssa. Yhtä aikaa teimme myöskin 11 muuta 6G white paperia valituista aiheista. Ja tämä kestävyyshaaste, tämä muuttaa ICT-alaa, tämä muuttaa matkaviestintää. Nyt puhutaan siitä, kuinka paljon mobiilidataa käytetään. Se on mittari, millä maita laitetaan järjestykseen. Mutta mikä on sitten tulevaisuudessa ne oikeat mittarit, joilla mitataan kestävästi matkaviestinnän edistystä? Kestävyysajattelu on pitkällä ja se on ollut jo vuosikymmeniä siellä. Ja käytän tätä kestävyyden lähtökohtaa, että me emme saa rajoittaa tulevien sukupolvien mahdollisuuksia. Ja siihen liittyy erityisesti 3 näkökulmaa. Taloudellinen, sosiaalinen ja ympäristönäkökulma. Ja kestävä kehitys taas on sitä kehitystä, mikä meidän on tehtävä, että me emme rajoita tulevien sukupolvien mahdollisuuksia. YK:n kestävän kehityksen viitekehys ja ICT-ratkaisut, mikä niiden yhteys on? Jos katsotaan sitä YK:n kestävän kehityksen raamia, niin siellä on tällä hetkellä 6 tavoitetta, alatavoitetta, joihin ICT erityisesti liittyy. Ja niitä mitataan 7 ICT:hen liittyvällä indikaattorilla. Mutta todellisuudessa yhteys on paljon tärkeämpi. Ja siinä meidän white paperissa juuri mietimme, että miten ICT:n avulla ja tulevaisuuden järjestelmien avulla varsinkin pystytään auttamaan ihan näiden kaikkien 17 ison tavoitteen saavuttamista. Ja ICT-sektorilla on moninainen rooli, erityisesti tämmöinen kaksijakoinen rooli. Kaikki yhteiskunnan sektorit ovat valtavan kestävyyspaineen alla. On vähennettävä päästöjä, on tehtävä energiatehokkaampia ratkaisuja. ICT voi auttaa monilla sektoreilla ja tämä kädenjälki-ilmiö on sellainen, mihin nyt panostetaan, miten ICT-ratkaisut voivat auttaa muita sektoreita pienentämään ympäristöjalanjälkeä. Mutta yhtä aikaa ICT:n oma jalanjälki kasvaa. Puhutaan vain siitä, että kasvu on jatkuvaa. Vielä ei olla edes siinä vaiheessa, että ympäristöjalanjälki, että se kasvu pysähtyisi tai että se kääntyisi laskuun tai että se pystyttäisiin edes vaikka puolittamaan. Eli meillä on todella paljon tehtävänä siinä, että ICT:n oma ympäristökestävyys saadaan merkittävästi pienennettyä. Joten ICT-sektorin rooli on erittäin tärkeä auttamaan muita sektoreita, mutta myös oma rooli on huomioitava. Ja tämä nyt vaatii, että meillä on uudet indikaattorit, uudet mittausmenetelmät, yhteisesti sovitut menetelmät, millä voidaan mitata ja vertailla näitä eri ratkaisuja. Ja yhtä aikaa tulevaisuuden ratkaisujen kehityksessä tämä on se uusi suunnittelukriteeri, joka on otettava vakavasti. No mitä sitten 6G ja kestävyys? Tässä on muutamia ajatuksia, mitä haluan tuoda. 6G yhdistää tiedonsiirron erilaisiin kyvykkyyksiin, sensorointiin, paikantamiseen, kuvaantamiseen, kaikkeen tähän. Eli nämä tulevaisuuden järjestelmät jo itsessään antavat hyvin tarkkaa tilannetietoa paikallisesti, erittäin tarkalla tarkkuudella. Ja tämä voidaan valjastaa kestävyyshaasteiden mittaamiseen ja ratkaisemiseen. Yhtä aikaa 6G-järjestelmien oma ympäristöjalanjälki täytyy minimoida jo suunnitteluvaiheessa, jo tutkimusvaiheessa. On kehitettävä ratkaisuja, jotka optimoivat kaikkien resurssien hyödyntämisen, mistä dataa kerätään, missä sitä käsitellään, säilytetään, missä siirretään. Ja tämä energiakäytön tehokkuus, eli minkä verran energiaa kuluu, kun siirretään dataa, se paranee. Jokainen matkaviestintäsukupolvi on pystynyt parantamaan tätä, mutta yhtä aikaa kokonaisenergian kulutus kasvaa. Joten tämä kokonaisenergian kulutuksen kasvu on saatava pysähtymään ja jatkossa pienenemään. Ja erilaiset elinkaarianalyysit ovat erittäin tärkeitä palveluille, laitteille ja verkoille. Kuluttajat eivät tällä hetkellä tiedä, mikä heidän ICT:n käytön jalanjälki oikeasti on.
Myöskin muilla sektoreilla on kehitetty näitä menetelmiä jo pitkälle. Siksi ICT on hyvä ottaa nämä kehitykset jo käyttöön, erityisesti nämä elinkaarilaskentamallit. Ja sosiaalisen kestävyyden dimensio täytyy ottaa vakavasti. Se tarkoittaa jo sitä, että kaikki täytyy saada mukaan tähän digitaaliseen kehitykseen, erityisesti haastavilla alueilla. Esimerkkinä sitten siitä, kuinka kestävyysajattelu pitäisi tuoda jokaiseen aiheeseen ICT-alalla. Oma tutkimuksen on ollut on ollut taajuuksien hallintaan liittyvä jo yli 20 vuoden ajan. Ja mitä siellä kestävyys tarkoittaa, että emme lukitse niitä vaihtoehtoja, mitä seuraavalla sukupolvella on. Taajuuksien käyttö on hyvin säänneltyä ja uusien taajuuksien saanti kestää erittäin kauan ja toimiluvat ovat hyvin pitkiä. Miten voidaan sitten tehdä nopeampia mahdollisuuksia päästä kiinni taajuusresurssiin? Tämmöisille ratkaisuille, jotka ovat kestävyyshaasteita ratkaisemassa. Ja paikalliset verkot tulevat, ne ovat tulleet jo 5G:ssä. Ne tulevat erityisesti näille eri vertikaalisektoreille ja siellä ne myöskin tähtäävät kestävyyshaasteiden ratkaisuun. Siihen tarvitaan myöskin keinoja, että päästään nopeasti ja yhteiskäyttömallien kautta näihin radiotaajuuksiin käsiksi. No sitten mitä meidän pitäisi tehdä? Tässä on monta asiaa jo tullut esille ja kenen täytyy toimia, ketä 6G koskettaa, ketä se liikuttaa. Jo silloin 2 vuotta sitten, kun teimme tämän white paperin 6G ja YK:n kestävän kehityksen tavoitteiden yhteydestä, teimme tämmöistä sidosryhmäanalyysiä ja loppukäyttäjät ovat erittäin tärkeä ryhmä, koska heiltä tulee ne vaatimukset, mitä he haluavat, että tulevaisuuden järjestelmät, minkälaisia palveluita niillä pystyttäisiin tuottamaan. Myöskin hallinnot, regulointi- ja standardointifoorumit, niillä on todella paljon valtaa myöskin tässä vaatimusten määrittelyssä ja niissä sovitaan yhteisesti, miltä nämä ratkaisut, mitkä vaatimukset niillä on ja miten niiden pitäisi toimia. Tutkimuksella on erittäin tärkeä rooli, varsinkin tässä kestävyyshaasteessa, että tuodaan pöydälle todellista tutkittua tietoa päätöksenteon tueksi. ICT-teollisuus, operaattorit, laitevalmistajat, palvelutarjoajat, he kaikki tekevät nämä ratkaisut. Niissä täytyy olla kestävyys, se uusi suunnittelukriteeri. Ja taas vertikaalit käyttäjinä, eri teollisuuden alat, liikenne ja muut alat, heidän tarpeita täytyy kuunnella, kun mietitään, mitä 6G tuo. Ja näitä käsiteltiin jo tuossa meidän white paperissa pari vuotta sitten. No, käytännön tasolla ollaan nyt siinä vaiheessa kansainvälisesti, että nyt mietitään 6G-visiota. YK-alainen kansainvälinen televisiointieto ITU tällä hetkellä miettii sitä, että mitä 6G-visio näyttää. Siellä on nostettu kestävyys tärkeäksi ajuriksi, mutta miten se sitten vaikuttaa niihin todellisiin vaatimuksiin, se on vielä täysin avoin kysymys. Sitä varten tarvitaan menetelmiä, metriikoita, indikaattoreita, miten arvioidaan kestävyyttä. Se on aika haastava ja uusi aihepiiri. Ja tämä vaatii sitä, että meillä on pääsy todelliseen dataan, mitä toimijat tuottavat. Yritykset, operaattorit, laitevalmistajat, palvelujen tekijät. Sen tiedon avulla myöskin tutkimusorganisaatiot pystyvät auttamaan tässä kestävien ratkaisuiden kehittämisessä. Ja päätöksentekijät tarvitsevat tietoa päätöksille, mutta myös loppukäyttäjät tarvitsevat tietoa, että he voivat tehdä kestäviä päätöksiä. Ja nyt on aika tällaiselle sidosryhmäjohtamiselle. Tähän vielä lopuksi laitoin muutamia kysymyksiä. Varmasti täällä on paljon tutkijoitakin kuuntelemassa, että mitä voisi tehdä, minkälaisiin tutkimuskysymyksiin ja kysymyksiin voisi miettiä vastauksia. Mikä on tulevaisuuden ICT-ratkaisuiden ja palveluiden uusi suunnittelu- ja käyttökriteeri? Miten näitä tehdään ja miten niitä mitataan? Miten käyttäjät voivat tietää, että kuinka kestävä heidän ratkaisu on? Tähän haluan päättää esitykseni. Kiitos.
Kiitos Marja. Ihan hurjaa, kuinka pitkälle katsovaa ja globaalia työtä tutkijat ja asiantuntijat tekevät, jotta me pääsemme käyttämään uusien teknologioiden hyötyjä. 6G näyttää tuovan meille taas ihan erilaisen maailman ja mahdollisuudet. Mutta seuraavaksi puhutaan supertietokoneista. Niistä meille on tullut kertomaan Tieteen tietotekniikan keskuksen eli CSC:n kumppanuuksista vastaava johtaja Pekka Uusitalo. Hän kertoo, kuinka Lumi, Euroopan nopein ja maailman 3. nopein yhteiseurooppalainen supertietokone, palvelee tutkimusta ja tuotekehitystä. Työssään Pekka kehittää Euro HPC kautta Lumi-ohjelmaan liittyvää verkostoa ja Kajaanin datakeskuksen kumppanitoimintaa. Tervetuloa Pekka. Kiitoksia. Ennen kuin päästän sinua vauhtiin, niin kertoisitko meille vähän alkuun, että miten CSC liittyy Euro HPC kautta Lumi-ohjelmaan? No niin, joo, eli CSC:llä on tässä hyvinkin mittava rooli, tuun ehkä sitä kertoo tuossa vähän lisääkin, mutta me ollaan yksi maa tässä 10 maan Lumi-konsortiossa ja ollaan sikälikin erittäin tiivisti mukana, että tämä kone pyörii sitten tuolla Kajaanissa, jota CSC sitten operoi sitä siellä ja myös meidän kansallinen rahoituspanostus on ollut tähän aika vahva, mutta mä palaan näihin vielä tuossa. Kiitos ja ole hyvä. Kiitos. No niin, lähdetäänpä sitten liikkeelle ja tämä varmaan sopii aika hyvin tuohon 6G hyvän esityksen jatkoksi, että vähän yhtä niin kuin teknologia edellä olevasta tuotteesta on tässäkin kysymys, mutta nyt puhutaan siis supertietokoneesta ja supertietokoneesta nimeltä Lumi, joka on erittäin iso merkittävä instrumentti Euroopan tutkimus niin kuin sektorissa. Mutta ennen kuin mä lähden kertoilemaan, että mikä tämä kone on ja miksi se on niin tärkeä, niin yritän tässä vähän mallintaa sitä, että no mikäs tämmöinen supertietokone nyt sitten on. Ehkä yleisössä onkin paljon porukkaa, joilla on ollut tekemistä supertietokoneiden tai superlaskennan kanssa tai suurteholaskennan kanssa tai HPC-laskennan kanssa, joka tulee taas sanoa tästä high performance computing, sekin termi täällä pyörii. Mutta yksi tapa verrata supertietokonetta on esimerkiksi formula-auto. Eli se on tämmöinen jumalattoman tehokas tietokone, josta saadaan hetkellisesti aivan käsittämättömän iso laskentateho irti. Ja nimenomaan puhutaan silloin tämmöistä rinnakkaislaskennasta. Eli pystytään niin kuin rinnakkain laskemaan hyvin monimutkaisia asioita. Toinen esimerkki voisi olla se, että se on kuin teleskooppi, jolla me päästään niin kuin näkemään ja ymmärtämään tavallaan sitä datasta, mitä tuolta kerätään, tätä maailmankaikkeuden alkuperää ja mihin niin kuin tässä ollaan menossa. Tai se voisi olla kuin mikroskooppi, jolla me mennään sitten taas tuonne molekyylitasolle. Esimerkiksi niin kuin biotieteet on hyvä esimerkki tästä, eli me pystytään tekemään molekyylimallinnuksia ja luomaan niin kuin uuden tyyppisiä materiaalia ja lääkeaineita. Tai se voisi olla aikakone, jolla päästään sitten toivottavasti näkemään tästä tulevaisuutta ja ennustamaan esimerkiksi, mihin ilmastokehitys on menossa. Eli tuossa nyt muutama ihan tommonen niin kuin iso niin kuin yleistys tästä aiheesta. No sitten aina tässä täytyy mainita tämmöinen instanssi kuin Euro HPC, joka on niin kuin EU-instanssi tai rahoitusohjelma, joka näitä niin kuin massiivisia laskentainfrastruktuureja Euroopassa rahoittaa ja tukee. Ja esimerkiksi Lumi-tietokoneesta niin puolet on EU-rahoituksesta saatua niin kuin julkista rahaa ja puolet tulee sitten tältä, jonka tässä voisikin näyttää seuraavaksi tältä konsortiolta, joka tässä on mukana. Eli siinä on 10 eri maata on tätä niin kuin rahoittamassa ja tietenkin sitten myös sen toimintaa hyödyntämässä. Ja tämä on ensimmäinen kerta, kun tämmöinen hanke tehdään niin kuin maan rajojen ulkopuolelle siinä mielessä, että saadaan niin kuin useita maita puhaltamaan yhteiseen hiileen. Siinäkin mielessä on hyvin niin kuin edistyksellinen ja uraurtava hanke, jossa tosiaan sitten sitä Eurooppa-rahoitusta on puolet ja tästä konsortiomaista tulee se toinen puolet ja siitä merkittävä osa taas Suomesta. Ja niin kuin tuossa kartassa näkyy, niin se tosiaan sijaitsee tuolla Valkoisen Täplän kohdalla, eli Kajaanissa, joka on erittäin ekotehokas ympäristö ja mä palaan siihen vielä vähän myöhemmin, että mitä hyötyjä sillä saadaan. No sitten tässä näkyy ihan aito kuva tuolta Kajaanin konesalista, eli tuolta se näyttää se laite. Se on niin kuin hienosti tällä dekoraadattu, eli siellä on ihan sitten palvelin, tallennus,
ynnä muuta, niin kun puhutaan rautaa tuolla noiden kabinettien sisällä ja tuossa on 5 räkkiriviä, missä se jumalattoman suuri niin kuin laskentateho sitten fyysisesti sijaitsee ja kone on niin kuin nestejäähdytetty, siellä kulkee niin kuin menee sitten niin kuin vettä tavallaan jäähdyttämään näitä piiriä ja vesi tulee sitten vähän lämpimämpää tietenkin ulos ja sitä sitten tätä hukkalämpöä muun muassa hyödyntää sitten tässä rinnalla. No sitten jos katsotaan, että mitä se niin kuin, jotenkin sitä yritetään sitten mallintaa, että mitä tämä nyt tämä kone, niin kuin, minkälainen se on, niin ehkä tuossa vasen alakulma on hyvä jatko tuolle edelliselle kalvolle, että pinta-alaltaan se vie noin 2 tenniskenttää, eli ei tuohon tehoon nähden todellakaan mikään hirveän suuri niin kuin pinta-ala, koska nämä teknologiat on kehittynyt niin huimasti tässä viime vuosien aikana. Ja sitten tuossa on sitten tämmöinen maaginen luku kuin 375 petaflopsia per sekunti. No mitä se sitten tarkoittaa? Se tuossa lukeekin, että se suorittaa niin kuin näin monta laskutoimitusta sekunnissa ja 1 peta on 10 potenssiin 15, että sitä voi sitten ruveta siitä miettimään, että kuinka älyttömän suuri luku tuosta kaiken kaikkiaan tulee. Ja se yksi tapa voisi sitä illustroida on se, että se vastaa niin kuin noin 1,5 miljoonaa läppäriä suoritusteholta, että me pistettäisiin 1,5 miljoonaa läppäriä tekemään niin kuin sama asia. Tosin se lopputulos ei silloin olisi läheskään yhtä hyvä, koska ne on erillisiä laitteistoja eikä yksi niin kuin integroitu ratkaisu. Ja itse asiassa sekin taisi tulla jossain lukea, että tämähän on tällä hetkellä maailman 3. tehokkain tietokone ja se on tietenkin tosi ylpeitä voidaan olla, että se sijaitsee sitten vielä kaiken lisäksi Suomessa ja Kajaanissa. Ja just itse asiassa pari päivää sitten julkistettiin taas uusi tämmöinen niin sanottu Top 500-lista, jossa ränkätään näitä maailman tehokkaimpia tietokoneita tämmöisen supercomputing-tapahtuman yhteydessä tuolla Dallasissa. Ja me ollaan sillä sijalla 3 edelleenkin tällä Lumilla ja se suorituskyky, mikä tässä saatiin irti, oli tarkasti ottaen 309 petaflopsia, eli vielä pikkusen matkaa tuohon 375, mutta siihenkin varmaan tässä päästään. Mutta se sinänsä tuo suorituskyky ei nyt ole se tärkein juttu, vaan se tosiaankin, että mihin sitten tätä pystytään hyödyntämään. Ja ennen kuin mä kerron siitä nyt lyhykäisesti, niin mä mainitsin sen, että täällä on varmaan myös paljon niin kuin yrityspuolen kuulijoita yleisössä, että tämä on siinäkin mielessä uniikki instrumentti, että 20% tämän koneen kapasiteetista voidaan käyttää niin kuin yritysten innovaatiotoiminnan ja tuotekehityksen tukemiseen. Eli siellä on paljon niin kuin laskentakapasiteettia, mitä yritykset pystyy joko suoraan hyödyntämään tai sitten yhteistyössä tämmöisen co-innovation-tyyppisesti tutkimuslaitosten ja korkeakoulujen kanssa. Ja sen verran minun pitää mainita, että tämä on just se kenttä itse asiassa, mistä mä nyt Suomessa niin kuin vastaan yhtenä osana mun tehtävään, eli tämän ekosysteemin kehittäminen. No sitten katsotaan muutama kalvo sitä, että mitä tällä nyt sitten ihan oikeasti pitäisi saada aikaiseksi. Ja se on tosiaan huippututkimuksen ja tieteellisten läpimurtojen mahdollista. Ja tämä on niin kuin hyvin sanottu, että täällä pystytään tekemään nyt semmoisia tieteellisiä asioita tai käyttää niin kuin apuna ikään kuin työkaluna, mitä ei ole aikaisemmin pystytty tekemään. Ja se oikeastaan lähtee siitä liikkeelle, että tässä viime vuosien aikana on tapahtunut valtava kehitys, niin kuin olette tietoisia tässä tekoälypuolella ja data-analytiikan puolella. Datamäärät lisääntyy ja kun näihin nyt yhdistetään tätä suurteholaskentaa, niin päästään tosiaan niin kuin aivan uuden tyyppisiin niin kuin sovellusalueisiin tai uudella tavalla ymmärtämään esimerkiksi ilmastonmuutosta, yksilöllistä lääketiedettä, aivojen toimintaa, kosmologiaa ja niin edelleen ja niin edelleen. Ja mulla on nyt tässä sitten ihan muutama tämmöinen hyvin yleisellä tasolla esimerkkitapaus, missä niin kuin päästään niin kuin uusia läpimurtoja tekemään. No yksi on tietenkin tämä ilmastonmuutos ja periaatteessa sään ennustaminen on aina ollut tämmöinen perinteinen superlaskennan alue. Että esimerkiksi Suomessa Ilmatieteen laitoksella on omat supertietokoneet ollut kymmeniä vuosia, millä meidän kansallisia sääennustuksia tuotetaan ja sama sitten tietenkin muualla. Ja nyt tässä ilmastonmuutoksessa on yksi esimerkiksi pakko mainita, niin tämmöinen massiivinen hanke on tämmöinen Destination Earth, jota myös EU sitten komissio rahoittaa ja tällä pyritään niin kuin tekemään digitaalinen kaksonen niin kuin maapallosta, joka on aika kunnianhimoinen projekti ja siinä on sitten erilaisia aliprojekteja ja just tämä ilmastopuoli, puhutaan Climate Adaptation Modelingista, on yksi nyt ohjelma, joka on lähtenyt liikkeelle ja siinäkin CSC:llä on sitten erittäin merkittävä rooli, että me ollaan itse asiassa vetämässä sitä konsortiota, joka tulee sitten tätä asiaa niin kuin viemään eteenpäin niin kuin EU-rahoituksella ja jonkun verran myös sitten kansallista rahoitusta käyttäen. Ja sieltä on myös muita sitten näitä niin kuin digitaalisen maapallon niin kuin osioita tulossa myöhemmin, meritutkimusta ja tämän tyyppisiä hommia. No sitten yksi, mikä sitten voi olla, että koskettaa jopa meitä kaikkia, on tämä sairauksien hoito. Eli
nyt näillä uusilla niin kuin laskentamalleilla, tekoälyllä, sun muulla päästään niin kuin entistä lähemmäksi sitä, että lääketiedettä pystytään yksilöimään, eli pystytään niin kuin ne tutkimukset tekemään ja hoito tekemään, kliininen hoito just niin kuin kunkin henkilön genomin rakenteeseen perustuen. Ja tästä on moniakin esimerkkejä, että on saatu niin kuin uuden tyyppisiä lääkkeitä niin kuin tuotekehitettyä. Ja yksi ehkä esimerkki siitä on nyt tämä biolääketieteet, joka just itse asiassa niin kuin tätä asiaa vie eteenpäin. Eli siellä tavallaan sekvensoidaan genomit, geenit ja sitä kautta sitten saadaan iso aineisto, datamäärä siitä, että minkälaisilla genomirakenteilla on alttius minkäkinlaisille sairauksille ja sitten sitä kautta hakemaan niitä optimaalisia lääkkeitä ja vaikka sitten ihan tekemään tämmöistä niin kuin molekyylimallinnuksella kokeilemaan erilaisten niin kuin lääkemolekyylien toimivuutta sitten labraolosuhteissa. No sitten yksi hyvä esimerkki on tämmöinen, se on tässä tämmöinen aikakriittinen mallinnusteemalla. Eli jos meillä on jotain tämmöisiä isoja katastrofeja maapallolla, sanotaan vaikka hyvä esimerkki on tietenkin tämä korona, johon käytettiin silloin alkuvaiheessa varsinkin hyvin paljon niin kuin superlaskentaa, eli allokoitiin niin kuin tarpeeksi laskentaresursseja siihen, että me saatiin sen viruksen käyttäytymismalleja ja piirteitä niin kuin selvitettyä ja sitä kautta tätä rokotekehitystä pystyttiin niin kuin vauhdittamaan. Et siinä on ehkä myös yksi hyvä esimerkki tuolta puolelta. No sitten tietenkin tekoäly. Tämä on se oikeastaan, joka näitä asioita vie kovaa vauhtia eteenpäin, että tämä Lumikin on hyvin pitkälle tekoälykone, eli se on tekoälykäyttöön optimoitu. Siellä on jumalaton määrä näitä tämmöisiä, jos jollekin sanoo GPU, Graphical Processing Unit, suorittimia, about 10 000, jolla pystytään massiivisia tekoälymallien projekteja tekemään. Ehkä mä otin sitten tästä yhden esimerkin siitä tähän tilaisuuteen sopivaksi, että tämmöisiä itseohjautuvia autoja on tietenkin tehty ja näitä algoritmia pitkään, mutta sama on myös ollaan tekemässä tuolla laivaliikenteessä. Ei välttämättä tarkoita sitä, että laivat olisi ilman miehistöä, kuulostaa aika utopistiselta, mutta se, että laivoilla pystytään käyttämään tämmöisiä uuden tyyppisiä navigointiteknologioita, jotka perustuu sekä pimeässä että valo-olosuhteissa koneen näköön ja nähdään semmoisia esteitä, uhkia, mitä ei ehkä ihminen pysty perinteisellä teknologialla näkemään ja hyödyntää tekoälyä tässä reittien optimoinnissa ja tosiaan poikkeamien havaitsemisessa ja kaikessa tämmöisessä. Ja tässä itse asiassa tämä kuva on tuolta yhden suomalaisen teknologiayrityksen sivulta otettu, joka on meillä tuotekehityshommansa kokeilu ja siitä on varsin hyviä tuloksia tässä konenäön hyödyntämisessä merinavigoinnissa. No sitten oikeastaan se viimeinen juttu, mikä mulla on tässä muutama kalvo on siitä, kun edellisessä puheenvuorossa ja tietenkin ylipäätään on erittäin tärkeää tämä vihreän kehityksen ohjelma, Green Deal, mitä EU pyrkii edistämään. Ja voisi sanoa, että tämä ympäristö, missä tämä Lumi-supertietokone sijaitsee, niin on paras mahdollinen siihen, että me ollaan Kajaanissa, me ollaan tämmöisessä entisessä UPM:n paperikonesaitilla Rainforestin rannassa, joka tuolla lukeekin. Ja itse asiassa Lumi sijaitsee tuossa vasemmalla olevassa yhdessä paperikonehalissa ja meidän kansalliset konesalisit CSC:n operoimana on tuolla varastorakennuksessa ja CSC on nyt 10 vuotta toiminut tuolla Kajaanissa erittäin hyvillä kokemuksilla, että meillä on siellä tiettyjä isoja asioita, on energiaa riittävästi, se on hydroenergiaa, vihreätä energiaa, meillä on viileä ilmasto, eli se luontainen jäähdytystarve on huomattavasti pienempi kuin jossain sitten taas lämpimässä ympäristössä. Ja oikeastaan nämä on niitä juttuja, mitkä on todella loistavia tuolla paikalla. Ei tosiaan, kun siellä on ollut aikanaan 3 UPM-paperikonetta, niin tehokapasiteettia on 200 megawattia. No nyt varmaan yleisöstä joku heti ajattelee, että paljonkohan tuo Lumi vie. No Lumi vie noin 8 megawattia silloin, kun se toimii täydellä teholla. Eli voisi sanoa, että se on paljon, mutta toisaalta jos vertaa siihen, että mitä paperikoneita aikanaan vienyt, niin se on varsin kustannustehokasta siihen verraten, että mitä sieltä sitten saadaan ulos. Ja tosiaan kaikki energia on uusiutuvaa ja periaatteessa sillä, että me pystytään hyödyntämään se hukkalämmön talteenottoa ja ohjaamaan se Kajaanin kaukolämpöverkkoon, niin me päästään jopa negatiiviseen hiilijalanjälkeen, mikä on tänä päivänä tietenkin tosi iso asia. Ja sitten vielä voisi sanoa, että niin, tuossa se nyt lukeekin, että tavallaan tuo hukkalämmön hyödyntäminen, niin täysmittainen hyödyntäminen aikaansaa Kajaanin kaukolämpöverkkoon 20% energiasta saadaan tuotettua tällä tavalla siinä vaiheessa, kun
ollaan niin kuin lopullisessa tuotantovalmiudessa. Itse asiassa tuon pitikin mainita, että tämä on erittäin hyvä hetki pitää tämä esitys, koska lumi on nyt näillä näppäimillä menossa tuotantovaiheeseen. Sitä on 2 vuotta tätä projektia vähän reilu viety eteenpäin ja tietenkin se on massiivinen projekti, kun tuommoinen kone toimitetaan tai tehdään kilpailutukset, toimitukset ja sitten se koneoptimointiasennus, niin se ei tosiaankaan ihan muutamassa viikossa mene, mutta nyt ollaan siinä varsin hyvässä vaiheessa. Ja tässä vielä näkyy sitten kuva siitä, miltä se datakeskus näyttää siellä paperikonehallin sisällä. Tervetuloa käymään, jos siellä päin liikutte. Se on saanut paljon palkintoja tuosta innovatiivisesta suunnittelusta ja tietenkin näistä kaikista muista niin kuin hyvistä hyödyistä, mitä se meille tuo. Ja sitten mä vielä tähän kertaan ihan lyhyesti sen, että mikä tässä tekee menestystarinan se, että tämä on todella isoa yhteistyötä 10 eri maan ja EU-komission välillä. Meillä on kestävä tulevaisuus, just kävin nuo argumentit tuosta Kajaanin ja ympäristön näkökulmasta, mitkä on niin kuin erinomaisia. Ja sitten tietenkin se, että me saadaan tällä isoa yhteiskunnallista vaikutusta aikaiseksi. Ja tämä palvelee sekä yrityksiä, tutkimuslaitoksia, korkeakouluja, erilaisissa tieteellisissä tuotekehitys, TKI-toiminnan isoissa haasteissa. Kiitoksia. Kiitos Pekka. Pari kysymystä vielä. Kvanttilaskenta on viime aikoina ollut paljon esillä, niin onko tällä nyt kytkentää suurteholaskentaan ja lumiin? Joo, hyvä kysymys ja on. Ja me ollaan tuossa kvanttijunassakin vahvasti CSC:nä mukana ja sehän on Suomelle iso asia myöskin. VTT:llähän pyörii niin kuin se Suomen ensimmäinen ja yksi Euroopan ensimmäisiä kvanttikoneita ja homman nimi on se, että tavallaan kumpaakin tarvitaan. Me tullaan tarvitsemaan kvanttikoneita tiettyjen erikoisalueiden niin kuin laskennallisissa haasteissa, mutta tarvitaan myös näitä perinteisiä superkoneita. Ja nyt tässäkin tapauksessa niin tämä meidän Helmi tai VTT-Helmikoneen niin kuin accessi tai niin kuin käyttäjäksi tuleminen tapahtuu tuolta niin kuin lumen kautta, mutta ei ehkä mennä siihen tekniikkaan nyt sen syvällisemmin. No, miten yritysten valmiuksia hyödyntää suurteholaskentaa, niin miten sitä on tarkoitus kehittää? Tarjoako CSE esimerkiksi yrityksille HPC-koulutusta? Toki tarjoaa joo, ja meillä on sitten tässä semmoinen Competence Center-ohjelma, ja tämä on niinku just sitä mun työkenttää, ja on niinku sillai iso ja mielenkiintoinen haaste, että me saadaan niinku Suomen niin kuin yrityskenttää entistä enemmän aktivoitua tähän mahdollisuuteen niin kuin tuoda tähän niin kuin nopeutusta ja isompia asioita tavallaan semmoiseen tuotekehitystoimintaan, vaikka esimerkiksi tekoälypohjaiseen tuotekehitykseen, missä pystytään tämmöistä massiivista laskentaa sitten hyödyntämään, jota ei välttämättä sitten muualta ole niin kuin saatavillakaan. Kiitos Pekka. Kiitoksia. Nyt me pidämme muutaman minuutin paussin, päästiin hieman jalottelemaan välillä ja tauon jälkeen me toden totta astumme lentävien autojen, drone-kuljetusten ja metaversumin maailmaan. Tauon aikana voit myöskin käydä siellä chatti-ikkunassa vastaamassa muutamaan kysymykseen niistä teemoista, joista kuullaan sitten lisää tämän tilaisuuden aikana. Nähdään siis kohta. Tervetuloa takaisin. Keskustelua käydään tuolla chatin lisäksi aktiivisesti myöskin sosiaalisen median puolella. Hyvä niin, ja keskustelu löytyy tosiaan Twitterissä aihetunnisteella #liikkeessä2030. Ja seuraavaksi siirrytään lentäviin autoihin. Annetaan seuraavaksi puheenvuoro maailman ensimmäisen lentävän auton markkinoille tuoneen hollantilaisen PAL-V Internationalin toimitusjohtaja ja perustaja Robert Dingemanselle. Robert on kehittänyt koko pitkän työuransa ajan uutta teknologiaa hyödyntäviä ratkaisuja, muun muassa vihreän energian, elektroniikan ja tietoliikenteen aloilla. Robert on täällä studiossa mukana virtuaalisesti ja nyt hän kertoo siitä, kuinka lentävät autot vievät liikkumisen uudelle tasolle. Welcome, Robert. And before you start, I have a couple of questions for you. What is needed from traffic system planning to make flying cars a viable choice in the future? Our car flies and drives. And that means you fly between urban areas
and you drive in urban areas. So the only thing you need is on strategic places, small airstrips to land and drive into the urban area. Later on, when this is automated, of course, you also need to take into account more traffic control systems. And what is your estimate of volumes of flying cars in 2030? Predicting the future in disruptive technologies is very hard. So on the lower end, we expect in 2030 that there will be tens of thousands of flying cars soaring in the air in the world in 2030. In the higher estimations, the market is predicted to be $2.7 trillion in 2040. So there is a big, prosperous future for the flying car business. Thank you, Robert. And now let's hear more about flying cars. The floor is yours. Hello, my name is Robert Dingemanse. I'm the CEO and founder of Pelvi, a company in the Netherlands which makes the first flying car, real flying car in the world. We are a player in what's nowadays called advanced air mobility. And advanced air mobility is a very broad range of applications in different forms, which will really disrupt the way we go from A to B in future. It's all about the need of mobility, which is a basic human need. During Corona, we thought maybe we will stay behind our screens, but I don't know how it's in your country. In our country, in the Netherlands, there's daily traffic jams again, and the road infrastructure is jammed all the time. And because this 1D infrastructure is jammed all the time, the roads, we have always been dreaming about using the third dimension. The third dimension, flying, the infrastructure is always there, air is there, but until now we haven't had any practical vehicles to really use for mobility, for personal mobility. But that's changing. Of course, this industry has to do its job in becoming CO2 neutral. And for aviation, the solutions are very different from the road. For aviation, one of the most promising solutions will be e-fuels. Even on the road, as you can see, Porsche is investing on that, but in the air, fuels are very efficient in taking a lot of energy per kilo. To give a feel, kerosene takes 47 times more energy per kilo than the best batteries we have nowadays. So flying on batteries will only be limited for the next decades for very short distances. E-fuels or synthetic aviation fuels is one of the solutions. The other solution might be hydrogen, which has its own challenges. So that's also where we are migrating stepwise and where the full aviation will have different solutions for different distances. The other challenge which will be solved is that people in future don't need a pilot license anymore. We will have autonomous flying vehicles, and autonomy in the air is much easier than on the road. So full autonomous flying will be there before it will be there on the road. And that will lead to two different applications in advanced air mobility for people transportation. One is what we call fly-drive mobility, vehicles which both fly and drive, and which takes you from any door to any door, full freedom. The other is what's known as eVTOLs or urban air taxis. Actually, taxi is a bit misleading word because they take you from station to station. They should be referred to as Airbuses. We also have our own concept where we leverage our technologies and capabilities into that market. We haven't launched it, so you see it covered here. Both markets will be big, and the projections are that in 2040, this total market of advanced air mobility will be 2.7 trillion in value. So one of the big new industries where everybody is looking at.
but it takes about 2 decades to develop. The fly-drive market is focused on going from any door to any door. And why is a flying car much more practical than currently airplanes or helicopters? It's for 3 reasons. It's really door-to-door mobility. The combination of flying driving, you take the vehicle from any door to any door. And that's very different from airplanes or helicopters, because there you fly from a place where you don't want to leave to a place where you don't want to be. Not very practical, and that's why they are hardly used. A flying car goes from any door to any door, and also not leaving anything behind. So not guarding your airplane or your helicopter, picking up the car you used, arranging follow-up transportation. So full freedom of mobility. And also very important, you can outsmart the weather. So your weather dependence goes down dramatically compared to helicopters and airplanes, because you can also drive part of your journey. So when the weather doesn't allow you to fly, you can drive that part, take off somewhere else, but get home always. It's safer, and in terms of planning, it's much, much more certain. And that's why 80–90% of our current customers are not pilots, because pilots fly for fun. They are people who are in the market for offering them a different form of mobility. And here you see how your journey will look like when you own a flying car, or whether you use the service of a flying car. So full freedom of mobility, and also very safe. Our flying car, when it flies, is a gyroplane or a gyrocopter. Very different from a helicopter, actually much more like a normal airplane. As you can see, there's a propeller pushing it in the back, and the rotor on top is not powered. And I always repeat that. The rotor is not powered. It's acting like a parachute or like a wing, making it very, very safe. Like this small seed which comes out of the tree, it never drops very fast because it has lift. So your parachute is always out, and we have put in 2 engines, making it even more safe. So a gyroplane has a lot of advantages compared to helicopters and airplanes. In the first place, you will always be in control. You can never fly too slow, so you never stall and crash. Your emergency landing is very safe because you only need a tennis court that size. Speed is almost 0, and it's the same landing you always make. It's very easy to learn. It's stable in all its controls, unlike a helicopter, which is acrobatics to fly. Low maintenance cost because the system is very simple, and very important, you only experience 20% of the turbulence. So it's comfortable in tough conditions. With crosswinds, you can always land, easy to learn.
So a very, very good way of flying for the general public and everybody to learn. Developing in aviation is all about certification. You spend more than half of your money on certifying an airplane and an airplane company. So we started certification already in 2009 with EASA. They confirmed in 2018 that this will be certified. The good thing is, FAA in the US as well as EASA in Europe, they have aligned, so the regulation is identical. And that means that 80% of the world market, based on research of McKinsey, is accepting EASA certification. Keep in mind, certifying an airplane platform by experienced companies like Boeing and Airbus takes them about 10 years. So any startup which claims to do it faster than 10 years is probably not that realistic. We started in 2009 and expect to be ready in 2024. Don't forget, it's not only about certifying for the air, it's also about certifying on the road. And our vehicle was road certified in 2020, which was a big celebration in the company. We passed all the tests and got an official license plate to drive on the European roads. A license plate is a small thing, but it's a big step in our company. This certification is valid for the whole of Europe, and also you can drive as the car based on this certification in 53 other countries in the world. And then you have something, a car plane or plane car you take from your garage, you drive outside urban areas where you can take off, you fly over any barriers, being it mountains, bridges, water, deserts, whatever. You land before the city, drive it into town and park it anywhere. A very useful and versatile way of new mobility. Of course, this is fully supported by an app we have developed, taking you from your journey as a pilot, maintaining your vehicle, but also planning your trip. And the good thing is, we hardly need additional infrastructure. To give a feel, here you see the number of airfields available to you in Europe. Italy, already over 2,000 small fields. So we are based on predominantly existing infrastructure, and in all countries there's of course a need for specific fields at specific places, but you can plan for that and you can make them. And they are outside urban areas and the space is pretty limited, so very easy to develop. Here you see the US, similar, and also in the rest of the world, abundant airstrips available already now. And most legislations allow for having your own airstrip on your own private land. And it can be grass, flat. So infrastructure barriers for fly-drive vehicles are limited and easy to plan and extend. On top of the mobility application, there's also the application for professional use. And then you have to think about mobility as a service. So we have already 3 or 4 companies in Europe who plan VIP services with our flying cars and have reserved. We have the police in different countries looking at policing and border control. That's in the Netherlands, but also Saudi Arabia and India. Peacekeeping missions, because flying over places where there are mines or where there are bombs in the ground
is much safer than driving there. Homeland security operations in different countries, but also aid operations, flying to rural areas, going there as a doctor. So different operations will become much more efficient. Then about the other segment. The other segment, air taxis, air buses, is a service where you are brought from platform to platform, and which we should call air buses, not air taxis, because air taxis bring you from door to door. eVTOLs will be like buses bringing you from station to station through the air. So there's many companies developing different concepts for this. There will only be maybe 2 handful who will survive this, basically because many of them have wrong concepts. We are also in that market leveraging our concept, which is patented, but it's all about public transportation. It's mobility as a service, and it will be limited for a long time in range because batteries are so heavy. And that's why first focus is on urban air mobility, but there safety and noise are the most challenging factors you can imagine. And that also limits where you can have your infrastructure. And what is hardly discussed, but in our opinion, the most important thing in urban air mobility is turbulence. Cities are the most harsh, turbulent environment you can imagine. And to give you a feel, a scaled-up drone is the worst thing you can have in a turbulent environment. So, in our opinion, those have a big challenge to really come to maturity. And you see already that the market is phasing these out. Another challenge is, of course, regulations and building infrastructure. And this is infrastructure you need in city environment, where you can deal with the noise, the turbulence, the challenge, the traffic. It should be at strategic places. So there's still a lot of investment and planning to be done for this market to mature. So our expectation is these services will start in limited size by the end of this decade and from them grow. But it's another big market which is coming there, and the planning cycles for this are much longer than for flying cars like ours. And most probably these vehicles will first start to transport goods from cities to hard to reach places rather nearby because the range is limited. And that's because flying outside cities is far less challenging than flying in cities. Well, when it becomes busy, of course, we need additional systems. The first system which will come is what's called highway in the sky, where we make tunnels in the sky, virtual tunnels, of course, which you use to fly, like you have roads. The good news is those systems already exist. They have been tried out in 1996 at the Olympic Games in Atlanta with the computer technology from those days. So this is not a big challenge. It's available. It can be done once it's necessary. Over time, we will go into full automated traffic control at certain places, maybe 5G controlled. We will see where it develops, but technology will solve the traffic control in the air over time. We have a company nowadays of over 160 people and growing into production at the moment. And very important is also that you shouldn't expect this market to start with unmanned vehicles or with automatic vehicles. Automated flying vehicles will take much, much longer to certify, so it will start all piloted, and here you see what the FAA is talking about it. Morgan Stanley predicts flying cars will be a $1.5 to $3 trillion business in 20 years. Well, we're not ready today. Acting FAA Administrator Dan Elwell says it's too early to talk about timelines. We're all about gathering data to assure us of the safety for these vehicles. And unmanned is a much, much higher bar than a piloted vehicle for sure, and we have a ways to go. For a time, it will have a human operator on board before going fully autonomous. So how will this develop? At first, it will start with the first flying car in the world ever, the Pelvi Liberty
start delivery in 2024. After 20 years of development, we will make this greener by putting in batteries for driving and maybe full electric when there's a big difference, battery technology maturing. We will also introduce an eVTOL urban air taxi based on these technologies. And what you see in the graph is a big surge once there's autonomy possible. Because then people don't need a pilot license, operations get cheaper. So whether that's 2030 or 2035, that's not for sure yet, but it will come. And this market will be very, very big in the next decades. I thank you for your attention. I hope I've given you a broad overview where this market is coming and our places in it. And I hope to meet you somewhere in time at our company or in your country somewhere to develop flying car infrastructure for fly drive vehicles. I thank you for your attention. Kiitos kovasti, Robert. Ja wow, vaikka lentävät autot ei taida olla meille se arjen liikkumisen ratkaisu ihan heti, niin näyttää siltä, että sitkeästi kehitystä viedään eteenpäin, eli tulossa ovat nämäkin. Seuraavaksi me lennähdämme drone-kuljetusten maailmaan. Wingin toimitusjohtaja Adam Woodworth on täällä meillä mukana San Franciscosta virtuaalisesti. Hän kertoo drone-kuljetuksista Suomessa ja siitä, miten Wing rakentaa kestävää paikalliskuljetusten mallia Eurooppaan. Aiemmin Adam toimi Alphabet Inciin kuuluvan drone-kuljetuksiin erikoistuneen Wingin teknologiajohtajana ja hänellä on pitkä kokemus teknologiahankkeista ja ilmailusta. Welcome, Adam. The stage is yours. Hello, I'm Adam Woodworth, and I'm the CEO of Wing. I'm here today to talk to you about Wing's delivery operations in Finland, and just sort of generally what we've been up to for the last couple of years, and how Finland has played a big role in our operations around the world. Wing is Alphabet's autonomous aviation company. We were founded as a project within Google X in 2012, and in 2018 we graduated to become our own company. Wing is focused on building faster, safer, more sustainable delivery, utilizing aircraft that fly instead of cars that drive on the road. Wing is unique in that we are the manufacturer of the aircraft, we're the designer of the aircraft, we're the operator of the service, and we're a service supplier. So we provide UTM services for a number of folks around the world. Today we have on-demand delivery on 3 continents and in 5 cities, one of which is here in Helsinki. One of the big reasons that Wing and Alphabet are pursuing drone delivery is that it's a far more sustainable way to move packages than with ground-based vehicles. If you think about what on-demand delivery looks like today, you're frequently carrying around a 1 kilogram box in a several thousand kilogram vehicle, and that just doesn't make sense. There's a lot more efficient ways to move packages. For a city like Helsinki, moving these boxes through the sky reduces traffic congestion and emissions, for your community. Wing's been in Helsinki for a few years now. We did our first deliveries back in 2019, and since then we've done a number of sort of first of their kind delivery operations for Europe. So we've done delivery to apartment buildings, delivery to public parks, true store-to-door delivery services out of a shopping mall in Columbus, and just generally focusing on how do we take drone delivery and help it benefit the communities that we're serving. These operations wouldn't have been possible without close collaboration with Traficom, who has helped transform drone delivery from an idea into reality. These operations are first of their kind for Europe, and they are done under
performance-based and outcomes-based standards making. So a lot of the drone industry for a very long time has been about what it might look like or what it could look like, and we've seen throughout the globe that when regulators adopt performance-based rulemaking and performance-based standards for drone integration, it really takes that from an idea into practice. And TRAFICOM has been a great example of this sort of performance-based rulemaking, to the point where these operations have attracted visitors from all across Europe, and have served as a model for what this might look like for other cities. Folks have talked about what commercial drone delivery might look like for a very long time. I've been at Wing since 2014. I was in the UAS industry for several years before that. And the conversation has always been about, what might these operations look like? Sort of what would it look like when you're operating at scale over a city? What would it look like? What would it sound like? What would the experience be for folks? And it's only been in the last couple of years that idea has really transformed into action. Those sort of what ifs have become proven out by real operations. And our operations in Finland have played a big part in that. Today, around the globe, at some of our sites, Wing is doing upwards of 1,000 deliveries a day. And this starts to represent sort of a meaningful volume of packages being moved. And every single one of those packages that's being moved is a package that would have been moved by a car. Often we look at drone integration as sort of incremental on top of the rest of the aviation ecosystem. But really, it's part of a much broader transportation ecosystem where every one of these deliveries that you're doing by drone is displacing a delivery that would have been done, through some terrestrial means, either by a van or by a car. And we've seen throughout our operations, through our analysis and through sort of the real world flying, that fundamentally, moving the package through the air is not just sort of more sustainable and lower cost to the user, it's also fundamentally more safe. So every one of these flights that you're doing with the aircraft is fundamentally making the environment that you're flying, the sort of ecosystem you're operating in, safer and more sustainable. So as we've seen the industry grow up and evolve, one of the things that we've seen as a big enabler of UAS integration is the development and adoption of performance-based standards. So if you go, look out on the runway of an airport, you can see that there's all the airplanes look different. There's a bunch of different solutions to sort of similar technical problems. The same is true in the UAS space, and probably to a greater extent. There are many, many, many different technical solutions to similar problems. And an approach that we and the rest of the industry that have seen has worked really well is building to performance-based standards and developing outcomes-based rulemaking. So looking at the safety case and the performance in aggregate, and assessing compliance, assessing performance, assessing designs, relative to that standard. So all aircraft meet the same outcome, but they can get there in different ways. And this sort of flexibility and integration we've seen has really helped sort of solidify and in many ways accelerate sort of the transition of UAS for commercial purposes from an idea into reality. As you continue to integrate UAS into the aviation ecosystem, as you continue to do more flying, we found that every step we take in the advancement of automation, continues to improve the safety and reliability of the system. You don't want to end up with a partially automated system. You need to sort of make it fully to the finish line of having real highly automated systems and services. And from what we've seen, the more we fly the system, the better it gets. The more the bigger bites we take at sort of
implementing more autonomy, more sort of automated feature sets, the better the service gets. And so this feedback loop is a positive and rapid one, where the sort of best thing that we can do for improving the ecosystem, for sort of fundamentally increasing the safety of flight, is to fly more. And this leads directly to sort of where Europe is in sort of the rulemaking ecosystem. U-Space lays the sort of fundamental groundwork for what this additional expansion will look like. And we at Wing are really excited to sort of see how we can bring autonomous aviation to all of Europe. Thank you, Adam. Täytyy sanoa, että minä ainakin odotan sitä päivää, että drone tuo kauppakassin perheelle kotiin. Mutta seuraavaksi sukelletaan johonkin ihan muuhun, nimittäin sukellamme metaversumiin. Metaversumi on sana, joka on alkanut pulpahdella esiin yhä useammin keskusteluissa ja mediassa. Los Altosista Kaliforniasta olemme saaneet virtuaalisesti mukaan Metaverse Standards Forumin puheenjohtajan Neil Trevettin. Hän kertoo, minkälainen on matkamme metaversumiin. Neil on jo parin vuosikymmenen ajan osallistunut metaversumitekniikan kehittämiseen ja hänen tavoitteenaan on luoda metaversumista avoin ja osallistava ympäristö. Welcome Neil, let's have some questions before you start. Do you see any role for government governance and steering in showing the way for metaverse development? I do think governments have a key role to play in the development of the metaverse, in both encouraging its development and setting guardrails for its use. One of the most important aspects, I think, is regulation to ensure the privacy of personal data that is used and shared on the metaverse. Because the amount of data that we share on the metaverse, it could be much greater than even what we're sharing online today. And this can include very personal data, especially from VR devices as they're monitoring users in real time to create natural user interfaces. So making sure that data is safeguarded is vital for if users begin to lose trust in the metaverse. It doesn't matter how good the technology is, people just won't use it. So how could authorities or public services utilize metaverses? I think there are many ways in which authorities and public services will be able to leverage the metaverse. For example, digital twins of facilities and services being provided can help in their design, monitoring in real time and optimization. For example, the easy accessibility of accurate geospatial data in the metaverse will enable easier land, utilities, building and transportation planning. Also, the metaverse will provide opportunities to provide insightful real-time data to users of public services. And that information can be provided on the devices that they use every day, such as mobile phones. So, in other words, the metaverse, I think, will be very relevant to both building and delivering public services. Thank you, Neil. Let's hear about our journey to the open metaverse. Hello, everyone. I am Neil Trevitt, Vice President of Developer Ecosystems at NVIDIA, President of the Kronos Group Standards Organization for over 20 years, and I am also serving as Chair of the newly formed Metaverse Standards Forum. This is an introduction to the metaverse, how it might evolve, and how it might affect your business or organization.
I have divided this presentation into three broad sections. Firstly, exploring what we mean by the metaverse and how it might be created. Then a look into why interoperability and standardization will be vital if the metaverse is to meet its full potential. And lastly, how the Metaverse Standards Forum is working to encourage an open and inclusive and thriving metaverse for all. After the science fiction author Neal Stephenson coined the metaverse term back in 1992, the World Wide Web has changed the world, and many regard the actual metaverse will be the next evolution of the web. The metaverse is combining the connectivity of the web with the immersiveness of spatial computing by bringing together multiple disruptive technologies. This includes GPU-powered real-time photorealistic graphics and physical simulation, augmented and virtual reality, decentralized trust and storage, and possibly most importantly, artificial intelligence or machine learning. It is AI that enables many formerly magical capabilities, such as natural user interfaces, including speech and gesture recognition, enabling autonomous machines to understand their surroundings, and enabling end users to easily create 3D content for the first time. Exploring how to use and combine these disruptive technologies into compelling and useful online experiences will happen incrementally. The metaverse will be built over a number of years, but we can already see some of the promise of the metaverse in today's games and consumer applications. From Microsoft Flight Simulator that models the entire world, to Minecraft and Roblox, where millions of users create and play online 3D games every day, to companies like Niantic that bring the power and magic of Harry Potter and Pokemon into the real world through increasingly sophisticated augmented reality. Businesses are also beginning to see the value of connecting the power of spatial computing with the web. Augmented reality use cases, including guided task and remote assistance, are saving significant costs and increasing product quality today. NVIDIA's Omniverse platform supports fully simulated virtual environments, enabling multi-user collaborative design and interaction in real time, together with sophisticated digital twins that mirror their physical counterparts for monitoring and simulation. And these are already being widely deployed. But there is also confusion and skepticism about the term the metaverse since it started getting widely used about 1 year ago. One big debate has been, is there a single metaverse or multiple metaverses? Personally, I think it's most useful to think of the metaverse as an underlying platform that enables multiple worlds or experiences, just as we have had one World Wide Web that enables multiple pages and apps. Many articles state that we will spend significant time of our life in the metaverse. And to many, this sounds dystopian, where technology is further disconnecting us from the real world. But I hope that the metaverse will be used when it is engaging and perhaps be more instructive and interactive than the hours we spend today passively watching TV or games. Some make it sound that you must use a VR helmet to use the metaverse, and although that will often provide the most immersive experience, I think many people will not want or need to be isolated from their surroundings and access metaverse apps through phones and PCs as they do with games today. Many have also associated the metaverse with the wild west of cryptocurrencies and NFTs, but those are not essential for a spatial web, and we should remember the field of Web3 is much younger than 3D graphics, XR, or AI. And so we should be patient as more time is needed to evolve reliable systems for decentralized trust and payments. And lastly, there have been some rather exaggerated market forecasts for the metaverse before we even know what the metaverse is going to be. So I suggest ignoring the hype and focus instead on how metaverse technologies can begin to help your business or organization today. With so many diverse technologies being combined at new levels of scale,
I don't think it is possible for any one company to construct a strategic top-down plan for the entire metaverse. Instead, the metaverse will evolve through a chaotic bottom-up Darwinian process that elevates the products and services that provide customer value, creating a wavefront of innovation and business opportunity that will unfold over many years. As successful technologies bubble to the surface, open standards will be essential to enable their widespread use, accelerating business opportunities by removing friction points that reduce costs and accelerate time to market. So how do open standards enable proven technologies to be pervasive? What is their superpower? The answer is that an open standard is a shared specification together with rigorous conformance tests that defines precise communication, for example, between hardware and software, between client and server, or between worlds on the metaverse. This enables reliable implementations that know how to communicate to be built and shipped by multiple companies to meet the needs of diverse markets, price points, and use cases, enabling that technology to fan out widely across the industry. By contrast, open source projects enable multiple contributors to cooperate in building a single shared implementation. Both open source and open standards are powerful tools, and open source projects are often used to enable open standard ecosystems. But the two are often confused, and so it's important to understand the different strengths of open standards and open source to be able to select the right tool for the job at hand. It is open standards that hold the promise of services and experiences interoperating through sharing data to enable the metaverse to scale in functionality and scope far beyond any single experience, creating a network effect to build a significant social and economic opportunity for all. One of the first interoperability opportunities is to be able to use your avatar and any digital goods you have purchased across multiple worlds in the metaverse. Defining this kind of interoperability, though, is a multi-layered challenge. Just in the real world, you are not permitted to take any object anywhere in the world. We will need metaverse standards to enable border customs between worlds to ensure IP ownership, business models, age appropriateness, gameplay, and rendering styles are respected. To take a gaming example, it wouldn't be fair to enable a laser rifle purchased in a space simulator to be taken into a medieval battle recreation. So standards will be essential to deploying the metaverse at global scale, as they are an effective way to make technology truly ubiquitous. Computing platforms such as the PC use hundreds of hardware and software standards to ship at scale and create a thriving ecosystem. Indeed, the act of plugging your PC into the wall outlet takes another whole interoperability ecosystem that has become so deeply embedded in our daily lives that we just take it for granted. If the metaverse is to reach its full potential, many of the technologies necessary to build it will need to become so ubiquitous that people take them for granted too. But bringing together so many diverse technologies is going to take an unprecedented level of interoperability between different platforms and products. And that means we will need a constellation of standards from many international standards organizations, just some of which are shown here. And this was the genesis of the Metaverse Standards Forum. Up to now, there has been no single venue to bring together standards organizations and companies constructing the metaverse, leading to potential misalignment and duplication of effort across the industry. Companies that wish to use open metaverse standards have needed to interact with dozens of standards organizations to try and understand a complex standards landscape, often with gaps and incompatibilities. So the standards community decided it could do better and has formed the Metaverse Standards Forum, which brings together leading companies and standards organizations to enable industry-wide cooperation and coordination for the development of the interoperability standards needed to build an open metaverse. If the forum is successful, the industry will have more effective metaverse standards, and it will have them sooner.
The forum is open to any organization at no cost, and is identifying where lack of interoperability is holding back the deployment of the metaverse and directing requirements, use cases, implementation insights to standards organizations to help accelerate the evolution and development of needed standards. The forum will also develop its own deliverables, such as a Metaverse Standards Register, to help everyone navigate the Metaverse standards landscape, together with recommendations and guidelines for deploying standards. Importantly, the forum is not another standards organization, but a coordination forum to enable pragmatic, action-based projects to accelerate testing and adoption of standards, such as implementation prototyping, pilots and testbeds, plugfests and open source tooling. All development of standards will continue at existing standards organizations operating under their proven governance models and IPR policies. The forum has been initiated and bootstrapped by the Kronos Group as part of its non-profit mission to encourage industry interoperability. The Metaverse Standards Forum launched in June 2022 with 37 founding organizations that shared the vision of creating a cooperative venue for metaverse standardization, including Meta, Microsoft, and Sony, games engine vendors including Epic and Unity, tools vendors such as Autodesk and Adobe, hardware vendors including NVIDIA and Qualcomm, retailers such as IKEA and Wayfair, Web3 companies including Lamina One, and standards organizations, of course, including the World Wide Web Consortium, the Open Geospatial Consortium, the Spatial Web Foundation, and the Kronos Group. Since launch, interest in the forum has been stronger than we ever imagined, with now over 2,000 members and counting. New members include Google and General Motors, XR companies such as HTC and Magic Leap, wireless operators such as China Mobile, Verizon, and T-Mobile, and leading universities including Stanford, Johns Hopkins, and Yale, together with many leading advocacy organizations. This level of interest, I think, is a strong indication that the industry does believe that the metaverse needs to be based on a foundation of open standards, and that we need cooperation to build those standards effectively. Having over 2,000 members in the forum is a unique opportunity to create widespread visibility and drive cooperation on metaverse standards with a meaningful participation that can make a significant difference in the industry. But of course, it also creates interesting challenges to organize for effective action and decision-making. The forum is following a three-step process to identify which topics the forum membership wishes to focus on, to organize those topics into domains, and then establish working groups to execute projects focused on solving interoperability issues in those domains today. All data and results generated by forum working groups will be made publicly and openly available. The forum will prioritize working groups with strong member expertise and where we can identify pragmatic, actionable projects to make a meaningful difference to the wider industry. The first working groups are already up and running and include creating a public database or register of metaverse-related standards to help everyone navigate the metaverse standards landscape. 2 working groups focused on 3D asset interoperability from both the 3D graphics and asset management perspectives, standardization around avatars and the apparel that they will wear, geospatial and digital twin standards to connect the real and virtual worlds. And I'm very glad to report there is very strong interest in and a working group focused on end user privacy and security. So that's the end of my presentation. Such wide participation in the forum is providing, I think, a unique opportunity for cooperation in the industry to build the metaverse standards that we all need, by providing both significant expertise to gather meaningful industry inputs and requirements, and to enable broad visibility, consensus, and adoption of forum outputs. Any forum member can propose, lead, participate in, or monitor forum working groups that are helpful in accelerating their own objectives.
We warmly invite any organisation to join the forum. For although we can't know precisely what form the metaverse is going to take, I do believe it will be far better if we build it together. Thank you. Kiitos Neil. Metaverse näyttäisikin olevan aika monipuolinen ja takuulla vaatii yhteisistä pelisäännöistä sopimista, jotta siitä saadaan toimiva ja ennen kaikkea turvallinen paikka. Tässä vaiheessa me pidämme pienen 5 minuutin verryttelytauon. Voi napata vaikka kupposen kahvia. Ja meillä on vielä yksi erittäin mielenkiintoinen puheenvuoro jäljellä. Nähdään siis kohta. Tervetuloa takaisin. Keskustelua on käyty chatin lisäksi aktiivisesti myös sosiaalisessa mediassa. Kiitos siitä. Ja keskustelua voi ja kannattaa jatkaa Twitterissä aihetunnisteella liikkeessä 2030. Tämän tilaisuuden viimeinen puhuja liittyy joukkoomme virtuaalisesti Pariisista. Philip Christ koordinoi OECD:n kansainvälisen liikennefoorumin innovaatio- ja ennakointityötä sekä johtaa eri innovaatio- ja tutkimushankkeita. Philip toimii myös tutkijana ja on perillä liikkumista koskevan tiedon hyödyntämisestä, liikenteen automaatiosta, turvallisuudesta ja liikkumisen innovaatioista. Kohta kuulemme, mitä hän ajattelee tulevaisuuden kaupunkiliikenteen haasteista ja muutoksista ja onko hänellä jotain evästyksiä meille Suomeen. Welcome, Philip. The stage is yours. Thank you for inviting the International Transport Forum to this conference. Now, before I start, some of you may ask, who are we? The International Transport Forum at the OECD is an intergovernmental organization with 64 member countries. We act as a think tank for transport policy, and we organize an annual summit of transport ministers. Our mission is to foster a deeper understanding of the role of transport in economic growth, environmental sustainability, and social inclusion, and to help public authorities design and deliver transport policies that improve people's lives. Now, I will share with you today some insights on that very thing. How can we improve people's lives as we work towards being on the move in 2030? And to do so in line with the core values and principles shown here, which guide Traficom, the Finnish Transport and Communications Agency. Principles and values like trust, cooperation, agility, capacity for renewal, access, sustainability, affordability, equity, efficiency, reliability, safety, and security. And in particular, I have been asked to speak about what it will mean to be on the move in 2030 and beyond in cities and towns where most, but not all of us live in Finland and elsewhere. So this will be the focus of my talk today, to look at future urban mobility in the context of some major changes, some significant challenges, and the need to deploy the most robust evidence and data-led approaches to delivering better urban futures for people. And you've granted me 30 minutes to do this. This amount of time is a rare luxury in an era where 10-minute speeches are the norm and where an entire generation's attention span is shaped by the 21 to 34-second average length of a TikTok video. So 30 minutes, imagine that. What to talk to a Finnish audience for that length of time? I was really struggling with that, so I went to ask a Finnish friend for advice. I asked him, Pekka, not his real name, Pekka, what do you think I should say to a Finnish audience on the topic of future urban mobility in 30 minutes? He thought about that for a bit, and then he answered, Philippe, I don't know really what you should say to your audience in 30 minutes. But what I do know is that you should pick those 3 sentences very, very carefully.
Fair enough, Pekka, fair enough. I quite clearly am not a Finn, and so I will not be sharing just 3 sentences with you over the next 30 minutes. But if I had to sum up my talk, I would only have one sentence, one question which I will address today. What technologies will enable humanity to face increasing destabilization? That one sentence contains the 3 main themes I will touch upon in my talk today: destabilization, technology, and us, humanity. And I will do so not by talking about which specific responses we should bring to the multiple destabilizations that we face. That, sadly, is a much longer talk than 30 minutes affords. I will do so not by talking about which specific technologies we should turn to in order to face the destabilization and other challenges that we know are in store. That is something that is fraught with error, and the risk of betting on the wrong technology is sadly one that has proven historically high. And I will do so not by talking about which people, you, I, others, are best placed to help address the challenges we face. That is something we trust functioning democracies to do. No, I will talk about destabilization, technology, and humanity, to paraphrase the Japanese novelist Haruki Murakami, in the sense of what it is that we should think about when we think about destabilization, technology, and humanity, and how this matters for transport. Our world is always in flux, as is the pace and tempo of change. The American writer Ernest Hemingway famously pointed out that change happens gradually and then suddenly. We have collectively experienced a rare moment in history over the past 2 generations where change has accumulated gradually in a relative period of stasis and stability. But we are no longer in that period. Think of mobility in our cities. At the outset, the task of arranging mobility was a difficult but not overly complex task, in that we had to contend with only a few ways of getting around. Ubiquitous digitalization has created a new playing field, one which has proven fertile ground for a whole host of mobility services which have sprung up and delivered value to people, even when they were based on unproven and uncertain business models. This has proven to be a regulatory challenge that is still playing out today, even though many of these options are now firmly part of the urban mobility landscape. Against this backdrop of new services comes the now much delayed, it has to be said, promise of automating many of these vehicles. At one point, not so long ago, there was a consensus on the impending inevitability of automated driving. Many advances have been made, and we see the generalization of driver assist technologies, and in some limited context, the availability of highly automated vehicles offering commercial services. But the promise of full automation available everywhere and in all circumstances is still far off, and may, in fact, never be achievable. And that is because enabling self-driving vehicles to avoid making the mistakes humans make was never the real technical challenge. The core challenge was to enable automated driving systems to drive as well as humans do when we don't make mistakes. And that is proving to be a formidable challenge indeed. That challenge is one of the many that we are applying artificial intelligence and machine learning to solving. And as in health, education, policing, and many other domains, the rise of AI-based systems is one that challenges existing governance mechanisms, just as it promises to enable many positive outcomes. How do we govern for the public good when the object of our governance is neither explainable nor interpretable, but only replicable? All of these digital developments are leading to consequential outcomes, often for better, sometimes for worse, on our streets, in our cities, and in real life. They are disruptive and destabilizing to regulatory frameworks that we have developed over decades, and in some cases, centuries, in order to ensure that we favor, in all cases, the public good. It is for this reason that so much of our work in recent years at the ITF, like the topics outlined here, have focused on helping chart a way forward despite the speed and scope of the changes that we face. And it is for this reason that we are putting in place an innovation hub to help governments develop innovative policies for better transport in the face of uncertainty and rapid change. But this digital convergence is not the only destabilizing factor with which we must contend. The generational challenge, indeed, perhaps the existential challenge of our time, is related to the rapid increase in atmospheric greenhouse gas concentrations on our planet.
This is, of course, the focus of COP27 in Egypt right now, and is a principal policy focus in the transport sector and elsewhere, not only because transport is a main contributor to greenhouse gas emissions, but because transport networks, urban areas, and indeed our entire society, which depend on these, are all threatened by the catastrophic impacts of global warming. Even if we are successful in achieving global net zero carbon emissions by 2050, in 28 short years, we are still looking at a significantly warmed world. Indeed, the last 8 years have been the warmest in recorded history. And if we are not able to reach that target, and we are currently not on a pathway to do so, then all bets are off. We are, to quote the Secretary General of the United Nations last week, on a highway to hell. It's sadly fitting that he used a transport metaphor for that. What I want to point out is that climate change is not so much about change in itself, but about climate destabilization. Change that is unpredictable in its scope, variance, and speed. A destabilization which is already underway and which will perhaps start to shift the fundamental governance challenge away from delivering better outcomes for people to avoiding the worst outcomes for as many as possible. The destabilizations we're experiencing are not only a result of our impact on planetary support systems, like our atmosphere, but the action of governments as well. The Russian war on Ukraine is taking a tragic toll on a defenseless civilian population. This aggression is also destroying key essential infrastructures and services that are the basis of normal life. Things like homes, buses, taxis, bakeries, markets, electricity, and water stations, all the underpinnings of what enables cities to function and to flourish. But the war has an insidious global effect as well, as we realize that what we once thought only to be a specter of the past, a regional or global war taking root in Europe, is no longer something unthinkable. And more immediately, this war has made us come to grips with the need to not only decarbonize in 28 years, but to think energy and to find energy security and independence in the next 28 months or less. This is a challenge on a wholly different scale than we have commonly thought was the case in the context of greenhouse gas emission reductions and decarbonization. But it is one for which we have some experience to draw on, because if there is one destabilization we can all viscerally relate to, it is what we have collectively experienced in the still ongoing COVID-19 pandemic. A pandemic that in the course of just a few short weeks and months emptied our cities, thankfully temporarily. A pandemic that changed how and why we move and has led to longer-term shifts in public transport, active mobility, and telework. A pandemic that changed our cities, how we use them, and how they function in ways that are only starting to become apparent to us now. But a pandemic as well that has taught us many lessons, lessons that will be important when we think about future urban mobility. It is as if the insight of the Finnish author Maria Jotuni were applied to all of us collectively. That is, we as a society gained collective wisdom coming out of the distress of the pandemic in ways that decades of stability could never teach us. And one of the key learnings of this pandemic is that radical change is possible and indeed can be led by governments working quickly and agilely in the face of a crisis. Fast and innovative governance, which has delivered options thought to be as unthinkable as they have proven to be popular, like the permanent closing of the main east-west thoroughfare in Paris to cars to give room to buses, bicycles, scooters, pedestrians, and taxis. But perhaps more fundamentally, the upheaval caused by the pandemic, just like what we face in many destabilizing instances, underscores that we have options on how to respond to stresses. In the first instance, we can favor robustness, like this oak. This means that we focus on building systems able to absorb stresses and shocks without altering themselves. Robustness is expensive, but makes sense when failure is not an option and where we have a good idea of the stresses we face. A second option is to focus on resilience, like these bamboo trees. That is, to focus on designing systems that can quickly bounce back to their original shape and form once the stress has passed. This ability to return to normal makes sense when we believe that what was previously normal is not only desirable, but is also the system equilibrium.
A third option is to focus on system regeneration, like this ivy plant, adapting its way forward despite all the stresses the stone surface places in its path. Regenerative systems change and improve themselves, charting new equilibria in response to stresses that don't perpetuate or return to the original starting state. They are, to use a popular expression, a way to build back better. With that in mind, what are some of the high-level lessons we are learning in what seems now to be an age of perma-crisis? The first lesson, acutely apparent in our assessment of how we must address the climate crisis, is that we need a defining vision for economic and societal success that focuses not on quantity, but on quality. A sole focus on growth just for the sake of growth says nothing about the cost of that growth and what it imposes, nor if it contributes to us being better off. Now, don't misunderstand me. Growth is indeed needed for many things to become better or more equitable. But keep in mind that one of the only things that grows unfettered until its terminal stages is cancer. And that is not a model for society. So we need a new language and metrics for prosperity, a new focus on incentivizing prosperity, not as an afterthought, but by design and by default. We are facing an age of deep uncertainty. This is not the first, nor is it the last time we as humans must manage such radical uncertainty. Uncertainty so great we do not agree on basic assumptions about the future. Uncertainty so great we know that we do not know a lot of what we should know to make the decisions that we must. This argues for a different approach to choosing what to do. With deep uncertainty, it becomes more difficult to make choices that optimize along a small set of options. Today, we seek to do this because it has proven an efficient way to allocate resources. We seek to select those options which are demonstrably the best outcome for the set of assumptions we have. But with growing uncertainty, this approach fails more often. And rather than seeking the most optimal solution for a given scenario, we must now think about selecting solutions which perform well enough across multiple scenarios, even if they are never the first best option in any one single scenario. And finally, during this generational period of relative stability, we have understandably acted as if the future will be very much like the past, or at least that the same trends and factors that shape the past will continue to do so in the future. This is an especially important assumption to consider and reconsider when making multi-generational investments, like those that relate to infrastructure. And so we've tried to predict what the future would hold on the basis of what the past has shown, to predict and provide. We tacitly assumed that our actions were only to meet exogenous trends, like the demand for the use of infrastructure, and yet the very provision of that infrastructure shaped future demand, something that we have seen recurrently. Given uncertainty about the future, perhaps we should own that fact, that decisions we make shape the future, and lead our decisions not principally with predictions, but with a vision for where we want to go, to move away from predict and provide to decide and provide. In history, the greatest advances have been made on visions, not on iterative predictions, which have failed under uncertainty. These three lessons can help us think about how to build back better. And to build, we will need tools and a model of what to build. So let me say a few words about what we should think about when we think about technology and infrastructure. When we think about technology and future urban mobility, there is a palpable hyperbole about the city of the future, about the technological revolution, the fourth industrial age we are said to have entered. And that revolution, like all revolutions, has a slogan that you have heard repeatedly: smart everything now. The idea of the smart city permeates our discourse around the city of the future. It is based on the notion that if only we could reach peak optimization, hyper efficiency, uber seamless interconnectivity, we could achieve the potential for our cities and ultimately our human potential. It is an idea that has grown out of architectural and systems engineering that has sought to make buildings and the interactions they facilitate as efficient as possible. It seeks to make the built environment, the city, an optimized machine for living. But this model ignores what we know has been the major success factor behind cities in history. What makes cities function best? What makes them function for us
is how well they enable random mixing of ideas, creative connections, unplanned activities, and serendipitous interactions. The successful city has always taken its energy from the margins of planned space and from the gaps in formal structure. And this is a lesson we must not forget in the city of the future. The use of the term smart often conflates notions of how with those of what for. It focuses on the tools to be used and not what people and communities may wish to gain from the use of those tools. Peter Paul Verbeek, the Dutch philosopher of technology, points out that what we do is shaped by the tools we use to do it. In essence, we use tools to shape our world, but our tools also end up shaping us. And one of the principal tools that we have deployed to move in our cities in the last century has changed how we move and has changed our cities in its image. It has granted us new opportunities, but has filled up space while depleting our shared resources. It has connected people to opportunity, but it has also isolated many, including its users, and has made life more unsafe. It is a tool that demands speed, space, and the simplification of our cities to meet its technological characteristics. It exerts, in the words of the philosopher-historian Ivan Illich, a radical monopoly, not in the sense of monopolizing a market, but by making all choices counter to its design and requirements impossible. A radical monopoly crowds out all freedom but its own, and in some senses of the word, it may be a productive technology, but it is also a fundamentally reductive technology. We welcomed the car into our cities and benefited from its use, but it too benefited from the radical monopoly it was granted, and it was only later that we came to understand that this monopoly was profoundly problematic in the complex human and social spaces we inhabit. And thus, we have spent over a half-century rebalancing the priority we place on technology that helps us move in cities, places, and experiences that move us. So when we think of welcoming technology into the city of the future, let us not overlook the risk of new radical monopolies that may take hold. This monopolizing potential is embedded in tools that deliver great value to people, but will change the ways in which we think and act. As noted by the Finnish philosopher George Henrik von Wright, we are operating in a society that is becoming less understandable by us, just as its impacts on us never cease to grow. And so the algorithmization of daily existence, of urban space, of mobility, and how we interact with each other represents a new, potential, emerging radical monopoly if we let up our vigilance. It changes long-standing activities that have centered in urban areas, activities that have historically anchored the very essence of urbanity. It makes possible new business models that hold both promise and peril. It seeks to replace drivers with code, with unknown but putatively beneficial results. But in the case of automotive and automated vehicles, its technical limitations, and especially in how those vehicles perceive people in the traffic environment, may reinforce a radical monopoly of self-driving systems. And we should consider its deployment. We should ask ourselves if the monopoly is worth it. Is it the first, fifth, or 20th best answer to the problems it seeks to solve, like road safety? The risk of being crowded out of our collective space by the demands of technologically limited systems is not trivial. And it is one that we should never always be vigilant for in order to not replay the mistakes of the past. Now, as I noted, we also must consider what we build. In the case of most public authorities working on transport, that what relates to infrastructure, roads, bridges, rail, ports, airports. Much of that infrastructure that we have built is connective in nature. It physically connects physically distant places. It connects neighborhoods, communities, cities, and countries, and allows people and goods to overcome distance. But we are just now realizing that an entirely new infrastructure is emerging that seeks not to physically connect, but to digitally integrate services that operate on the physical infrastructure we have built. Connective infrastructure is comprised of physical assets and materials that we're quite familiar and comfortable with. Integrative infrastructure is comprised of virtual assets and technologies like algorithms, software, and code. And these are objects the public sector is generally less familiar with and where we generally face a real shortage of skills. Now let me situate this infrastructure in the mobility infrastructure stack, if you will. At the base is the built environment,
Land use and building regulations help frame what gets built, where, and what activities are permitted, encouraged, or discouraged. Access to opportunity is conditioned by proximity or by access to transport networks. The built environment is highly regulated. The next layer is comprised of connective transport network infrastructure. It provides access to opportunities and reduces travel times. Public authorities help determine their specification, location, and typically fund these infrastructures in the general interest. These infrastructures, too, are highly regulated. And operating on top of transport networks are infrastructure-based mobility services. Good quality public transport ensures equitable and sustainable access. It's space efficient and is supported by public funds in return for public service obligations. Other mobility services are regulated to ensure they do not erode public policy outcomes as they deliver benefits to those people traveling. As the other layers, this one is also highly regulated in order to maximize social welfare. And then there is the emerging mobility data layer. Mobility data is integrative infrastructure, which improves the efficiency with which transport services use transport networks. Rapid digitalization has resulted in commercially deployed data architectures, largely absence of public policy guidance. Unlike the other layers in the mobility stack, this layer is hardly regulated. But the more fundamental point to retain here is that both the connective and integrative infrastructure layers in the mobility stack are foundational infrastructures. By foundational, I mean infrastructure that is part of everyday life, whose use is a precondition for the well-being of every person. There are multiple initiatives underway at the EU and national levels to frame how this layer can be regulated to ensure social welfare. In this respect, it's telling that Switzerland views mobility data as a third foundational national transport infrastructure alongside the physical road and rail networks. Infrastructure has an architecture, and so too does mobility data. From a public policy perspective, we see three pillars organizing mobility data. The first comprises data sharing among market actors. It is this sharing that enables integration and allows secondary markets based on mobility and other data to function, most notably in the case of mobility as a service. There's a strong justification for enabling minimum data sharing requirements in order to allow mobility services to be interoperable and for travelers' personal data to be portable at their request. The ITF is about to release a report on this pillar later this year. The second pillar is comprised of data reporting from market actors to public authorities. The ITF has just issued a report on this topic. This data allows public authorities to oversee services and markets to ensure that they are functioning as intended and to help determine if and where guidance may be needed. This presupposes that public authorities specify exactly which data they need to carry out their public mandate and avoid overbroad data reporting requirements. It also presupposes that public authorities have the capacity to manage these data flows and the skills to oversee digitally enabled markets. It also means that public authorities must understand and act on the basis that not all of importance to their missions is covered by digital data streams, and not everything digital is important to their mission. Finally, the third pillar of mobility data architecture relates to how public authorities signify regulatory intent directly to digital services and platforms, to create machine-readable law and code in the legal sense, to thinking about how to ensure that regulations are directly ingestible by algorithms and the systems they support. These are the three pillars for which we must design a data governance framework that ensures that foundational mobility data infrastructure delivers on public policy outcomes while enabling innovation. Much as we have developed rules that enable cities and public spaces to catalyze innovation and creativity in line with the common good, so too will we need to regulate digital public spaces to deliver outcomes that benefit all and not just the few, to make them human-centric spaces. And so I will close with saying a few short words on an infinitely vast and complicated subject. How should we interpret human centricity? What does it mean to be human? I'll limit myself to four broad areas. Humans are active, frictious, social, and free. We must move,
that we're built to move should surprise no one. Our bones, our sinews, our synapses, our hearts, our bodies and minds are engineered to move. We are frictious. Perhaps less obvious is the role of friction, or rather the overcoming of the stickiness of our physical and mental existence. But the evidence shows that we grow stronger not by escaping or avoiding difficulty, but rather by overcoming it. This is true whether from the physical exertion we must expend to climb a rise in the street, or the mental exertion we must deploy to go beyond our comfort zone. A future city that predicates an effortless life of unending, stressless ease ignores this and delivers an outcome that weakens rather than strengthens us. As anyone who has chopped wood for the winter knows, not all that is easy is good, and not all that is good is easy. We are social animals and have only succeeded thanks to the collective efforts of others around us. We are coded to respond to and build on social stimuli, and this is something that we should strive to hard bake into the city of the future, even as we increasingly interact in virtual social space. And finally, we have an enduring need to exercise our free agency, to pick our own path, to explore unencumbered by the straight lines or the strictures of excessive control. A free society is a strong society, and one that is resilient. This, too, is something essentially human that we must nurture in the city of the future. And what guiding principle ensures human centricity? Conviviality. Always pick options that strengthen us all. Always prefer tools that, in the words of Ivan Illich, work with us, not only for us or to replace us. Always focus on what brings not just efficiency, equity, environmental quality, but what generates enjoyment and life satisfaction in a very real sense, as I've just described. I started this talk with this one question, and I've tried my best not to answer it directly because there are in fact many answers. But I've tried to give pointers on what we should think about when we think about answering this question. What technologies will enable humanity to face increasing destabilization? I've pointed out that we will need to apply lessons that we're learning from successive crises, to focus on regenerative strategies and on what contributes to prosperous sufficiency as opposed to unfettered growth. I've pointed out that we must be constructively critical of technology and how it shapes us in ways that improve or may weaken us. I've highlighted that we must urgently address a new societal infrastructure deployment to accompany the foundational role data plays in everyday life. And I've stressed that whatever we do, it should build on and contribute to what makes us inherently human, and that our preferences should always be for convivial technologies, those that work with us and strengthen us, rather than those that work for and replace us. But the last message I want to leave you with is that in transport, we focus on movement, on speed, on the vehicles and infrastructure that deliver both. But this is not what creates value in a real and fundamental sense. What creates value is what we do when we stop moving, when goods arrive at their destination and are used, what activities we undertake once we step away from our vehicles. If we remember that fact, then we remember that all that we do in transport, but not only in transport, is to create access to opportunities that improve us. Then we'll be on the right path to a human-centric future urban mobility. Kiitos. Thank you, Philip. How do you see that traffic in cities change with new ways of moving, as, for example, electric bikes and scooters and combining different means of transport are becoming more common? How is this changing planning of urban transport and actual operations? That's a really good question. And I think if we had to answer it very quickly, as we do, I would focus on three essential factors. One is distance, the other is diversity, and the last one is data. What we are seeing in a lot of cities, especially with micromobility and light electromobility, is that the distance that people can move themselves is increasing. People are traveling further using these means. And this is important because we have always tried to make sure as much as possible that as many people move using these modes, walking, cycling, scootering, as possible to decongestion our cities.
Diversity is also something that we have to keep in mind, because when we think about trying to address, for example, the electromobility challenge, one of the things that we have always tacitly assumed is that the challenge was to replace internal combustion engine cars with electric cars. But what we're realizing when we look globally is that over 98% of the vehicles, electric vehicles that are in operation in the world today are not cars. They are light 2- and 3-wheelers or light 4-wheelers. So I think what we'll see going forward is a greater diversity of light electric vehicles that provide essential transport services in our cities, both owned and shared services. And finally, you asked about mobility as a service. And of course, Finland is the motherland, if you will, of mobility as a service. And their data, and as I've said in my talk, data governance is at the core of that. And I think what we have to think about is not mobility as a service as a thing, as an app, as something you can hold in your hand, but rather as a distribution model for mobility that allows people to, and companies to mix and match different offers in a way that's most efficient, but also really answers people's travel needs. And that data governance framework is something that we still have to put in place. So what is your advice for us in Finland? What is the most important thing to focus on in creating human-centric services for future transport and services in cities? Well, Finland, of course, is as unique as any other country. And so there are very specific things that will matter in Finland that may not matter elsewhere. Like, for example, what do you do with your summer country car? What do you do in the dead of winter in Rovaniemi to get around? But I think, stepping back, what would be the advice I would give to Finland and for any other country? Well, it would be to think about what is the vision that we want for mobility? What is the vision that we want for traffic? What is the vision that we want for our cities? And to anchor our actions, to anchor what it is we do on that vision. And most importantly, that vision should be something that is both understandable and compelling to your grandmother, but also to your 2- or 3-year-old child. It has to be something that enables people all across the spectrum to participate in society. That would be my advice. A vision for your grandmother, for your child, for transport, for Finland. Thank you. Kiitos, Philip. Ja tässä olivat Traficomin Kaikki liikenteessä 2030 tapahtuman puheet ja ajatukset tällä kertaa. Suuri kiitos kaikille teille, jotka olitte mukana, ja tätä keskustelua voi jatkaa somessa, jossa se onkin käynyt aktiivisena. Tunnus on liikkeessä 2030. Linkki tilaisuuden tallenteeseen tulee Traficomin verkkosivuille ja myöskin someen huomenna. Myös minun puolestani suuri kiitos. Mukavaa päivänjatkoa. Moi moi!